Sydänmaassa asuttiin. Lapsuuteeni ei kuulunut tötteröjäätelöitä. Koulua kävin 9 vuotta. Kävelin metsän läpi 3 kilometriä pussille. Pelkäsin niitä katajapensaita ja pimeyttä, vaikka ei kotonakaan ollut sähköjä. Äiti sanoi aina, että pidä poika se tahdon voima. Kuolinvuotella äiti pyysi siskoa hakemaan kesämekon, vaikka oli vasta helmikuu. Sitten lähdin Helsinkiin, asuttiin vaimon kanssa metsässä. Kaasulla keitettiin kahvia, katseltiin puita ja mietittiin, että kyllä elämän täytyy jatkua. Välillä asuttiin autossa ja joskus roskiksessa. Töissä en tohtinut kertoa, ettei ole asuntoa. Syksyllä saatiin oma koti. Se oli onnen hetki. Oli lämmintä. Kerran olen nostanut lahjan, vaimoli joulutähden. Oltiin rehellisiä ja rakastettiin toisiamme 11 vuotta. Pääsiäisenä tuli sitten kuolema. Viimeisenä vaimo sanoi, että kanna mut hautaan. En ole koskaan käynyt tavaratalossa, mitä minä sinne 1 000 000 ihmisten tavaroita katsomaan. Kun käyn kaupassa, ostan alennettuja vanhaksi meneviä ruokia. Joskus ostan ananasmehua, joka maksaa 70 senttiä. Kauppareissulla menee korkeintaan 7 euroa. Kalleinta, mitä olen koskaan ostanut, on tennistossut. Ne maksoi yli 10. Sanotaan, ettei terveyttä saa rahalla, mutta kyllä ne 1 000 000 ihmiset voi mennä niihin sairaaloihin, joissa niiltä korjataan vaikka rypy pois. En minä katkeralle pitäkööt 1 000 000:nsa. Hukkukoot tavaroihinsa. Eiväthän ne viitsi viedä niitä edes kierrätykseen. Jos jaksaa välittää itsestään, niin ei tyylistä tarvitse tinkiä. Pöntöitä löytyy melkein mitä vaan. Mullakin on nahkatakki, kiiltävät kengät ja kotsa, joka sopii mun imakoon. Mattojakin on löytänyt, pessyt ne ja pannut lattialle. Jos voittaisin lotossa, korjattaisin hampaat. Kävisin lentomatkalla Espanjassa ja rupesin auttamaan köyhiä. Autan minä nytkin. Niille, jotka ei tiedä, kerro, missä jaetaan leipää. Tässä avaus tähän meidän osallisuusteemaan. Ja tässä hyvin Hemmo. Hän oli meidän henkilömme, kun teimme Euroopan köyhyyden ja sosiaalisen syrjäytymisen torjunnan teemavuotta 2010. Ja Hemmo minusta hyvin kuvaa sen, hänen tarinansa, sen, joka on totta, että pieniä unelmia, halua kuulua yhteisöön, halua olla osallinen jossain. Ja kaiken tämän tueksi me teemme yhdessä töitä tällä toimintalinja vitosella. Ja Sokra kokoaa, tiivistää ja välittää tietoa. Me välitämme sitä tietoa, jotta Hemmosta, Maijoista ja Mirjoista, jotta heistä tulee kasvot heidän aidosta elämästään, elämän kokemuksestaan, jotta me virastoissa työtä tekevät pääsemme myös lähelle heidän arkea. Eilen puhuttiin leipäjonoista, puhuttiin syrjäytymisestä, mutta osallisuudesta, että miten jokaisella meillä kumminkin on halu osallistua, antaa se oma panoksemme yhteiskuntaan, oli se sitten palkkatyötä, matkalla palkkatyöhön tai mitä tahansa siihen, jotta me kuulumme ja saamme lisäämme meidän voimavarojamme. Ja tätä me tuemme Sokrassa ja Solmussa, jotta te pystytte, te lähempänä olevat ihmiset pystytte sitten tukemaan ja auttamaan Hemmon kaltaisia ihmisiä yhteiskunnan jäseneksi ja antamaan heille mahdollisuuden aitoon osallistumiseen. Eli Eurooppa-strategia 2020 tavoitteena oli vähentää köyhien määrää 20 000 000:lla. Nyt tiedämme, mikä tietysti taloudellinen tilanne Euroopassa on tänä päivänä. Haasteet ovat suuret ja uudella rakennerahastokaudella on onneksi lisätty resursseja osallisuuden edistämiseen ja huono-osaisuuden torjuntaan. Ja eilen paneelissa kuulimme mielestäni tosi hyvin sen, miten rahoittajat näkevät Hemmon ja muiden hänen kaltaistensa, meidän kaltaisten ihmisten tavoitteen ja tarpeen olla osa yhteisöä. Eli kun me käynnistämme, te käynnistätte hyviä hankkeita, teette hyviä hankehakemuksia, me tuemme teitä siinä työssä, niin saamme paremman yhteiskunnan aikaan.
Ja STM:llä ei ole tässä valtakunnallisessa rahastokauden hankkeessa ollut aikaisemmin tästä koordinaatiohanketta. Eilen tuli sen tarve hyvin, että miksi sitä tarvitaan. Ja tässä muutamalla pallukalla kerrottu tästä alueellisesta paikallisesta yhteistyöstä. Tehostetaan toimintaa, saadaan teemalle myös paremmin näkyvyyttä. Huono-osaisuudet pääsee esille, samoin kuin 2010 köyhyysvuonna nostimme köyhyyden näkyvästi esille, ja nyt sitten tänä vuonna seuraavat tämän rakennerahastokauden aikana teemme työtä sen eteen, että huono-osaisuutta torjutaan ja köyhyyttä ja syrjäytymistä vähennetään. Mitä Sokra tekee? Välittää kehittämishankkeelle tietoa kansallisista ja valtakunnallisista linjauksista. Välitetään sitten ministeriön asiantuntijoille alueilta ja kehittämishankkeilta tietoa palvelujärjestelmän ongelmakohdista, haasteista ja kehittämistä vaativista pullonkauloista. Tuetaan keskinäistä yhteistyötä ja verkottumista. Tutkitaan ja kartoitetaan sosiaalisen osallisuuden sisältöä, merkitystä ja kootaan saatavalla olevaa tietoa. Ja teemme yhteistyötä TTL:n Solmu-hankkeen kanssa, joka tekee tämä mittari-indikaattorityötä, josta sitten Minna tulee kertomaan. Ja keiden kanssa toimimme? Me toimimme ministeriöiden kanssa, aluehallintoviranomaisten kanssa, hankkeiden kanssa. Yritämme tehdä yhteistyötä poikkihallinnollisesti Rahiksen rahoittamien hankkeiden kanssa, TEMmin ja OKM. Nämä eilen kaikki tuli rahoittajapaneelissa ja muissa puheenvuoroissa se tärkeys, miten olisi tärkeää tukea monikanavarahoitusta, mutta tämä on tietysti ministeriön niin kuin asia ja Rahiksen, mutta me tuemme kaikkia niitä toimijoita, jotta me viedään niitä signaaleja, heikkoja ja vahvoja signaaleja teiltä kentältä, että minkälaisia pullonkauloja ja ongelmia on rahoituksessa, tai miten voimme tehdä mahdollisimman paljon yhteistyötä TEMin ja OKM:n rahoittamien muiden toimintalinjojen hankkeiden kanssa. Ja kuntapäättäjät ja sosiaali- ja terveyspalveluista vastaava johto on myös meidän keskeinen yhteistyökumppanimme. Ja miten tässä me ollaan yritetty hahmottaa tätä meidän toimintaympäristöä? Meidät on, ja me ollaan jakauduttu 4 RR-ELY-alueeseen, että Keski- ja Länsi-Suomi on 1, Itä-Suomi 1, Pohjois-Suomi 1, Etelä-Suomi on 1. Meillä on jokaisella alueella 2 työntekijää. Ja tässä näkyy tämä toimintaympäristö, kansainvälinen ympäristö, STM-johtoinen ELY-toiminta ja sitten tuolla myös on tuo sote-pallukka näkyvissä ja sitä odotamme, että mihin se sitten muotoutuu. Ja tässä on kaaviokuva, toivottavasti se näkyy sinne taakse tästä Sokra-organisaatiosta. Eli me kohta käymme Raijan ja Lean, eli Raija Lääperi kohta esittelee meidän tutkijat ja Lea Kurki esittelee meidän aluekoordinaattorit, mutta sitä ennen tässä on havainnollistettu, että meillä on aluekoordinaattorit eri alueilla. Sitten me teemme tutkimusta. Sitten meillä on Helsingissä muutamia ihmisiä töissä hoitamassa viestintää, tätä koordinoimassa koko tätä hanketta. Ja sitten me teemme Diakin kanssa tätä yhdessä. Ja nyt mä haluaisin, me ollaan jaettu tämä meidän esitys siten, että minä ensin tässä vähän haastattelen Ville Grönbergiä, Minna Kukkosta ja Sakari Kainulaista, että pyydän teidät tänne estraadille.
Ja sen jälkeen sitten Raija Lääperi haastattelee ja kertoo arviointityöstä ja sen jälkeen haastattelee meidän tutkijoita. Ja tämän jälkeen sitten Lea Kurki, meidän tiedottajamme, niin hän sitten haastattelee aluekoordinaattoreita. Ajattelimme, että tällä tavalla näkisitte meidät kaikki ja voisitte sitten helposti ottaa meihin yhteyttä. Et meille on juuri, tämä organisaatio on vasta niinku perusteilla, niin Länsi-Suomen aluekoordinaattori, Länsi- ja Keski-Suomen toinen aluekoordinaattori, niin Veera Laurila, niin hän ei ole täällä nyt valitettavasti paikalla, mutta häneen sitten tutustutte myöhemmin. Ja sitten saatte kysyä kysymyksiä aina sitten näiden eri Lean ja Raijan osuuksien jälkeen on teidän vuoro sitten kysyä. No niin, aloitetaanko? Hyvä, kuuluu. Ville, mitä jäi mieleen eilisestä? Kiitos, Anna. Joo, siis Anna pyysi mua itse keksimään tuon kysymyksen. Eli siksi se oli tämmöinen. Tämä ei ole Stella Polaris-juttu nyt. Kyllä. Ei tullut muuta mieleen, mutta siis eilistä jäi tosi paljonkin kaikkea mieleen ihan siitä sisältöteemasta. Mutta sitten semmoisen yhden asian niin kun ajattelin nostaa esille, että siinä musta ministerin esityksessä tuli semmoinen näkökulma, että kaikessa hanketoiminnassa voi tehdä myös kansainvälistä yhteistyötä. Ja se on semmoinen, mitä mä itse olen ollut jonkun verran tekemässä ja mun mielestä kannattaa sitten niin kun hankkeen suunnittelu- ja toteutusvaiheessa huomioida se mahdollisuus, että voitte sillä rahalla myös tehdä vaikka opintomatkoja tai seminaarikäyntejä, että niitä hyviä käytäntöjä ja toimintamalleja on sitten myös niin kuin muualla tavalla. Et toki niin kuin Suomessa on hyvä vaihtaa niitä ajatuksia, mutta et sitten voi saada vielä uusia näkökulmia ja sellaista niin kuin uutta puhtia myös siitä kansainvälisestä yhteistyöstä. Ja mä itse ajattelen, että tässä koordinaatiohankkeessa meidän on tärkeää sitten niin kuin tuoda esille tätä ja mainostaa tätä mahdollisuutta. Ja mä luulen, että vaikka tämä oli niin kuin siinä valtakunnallisessa esityksessä oli niin kuin tämä pointti, niin se sama koskee näitä myös alueellisia hankkeita, että se on tärkeä osa tätä ESR-toimintaa, tämä kansainvälinen yhteistyö. Eli sitä haluan niin kuin omalta osaltani puffata sitten tässä koordinaatiossa. Joo, kiitos. Ja Ville on siellä Helsingissä, työskentelee asiantuntijana tässä hankkeessa. Sitten seuraavaksi Sakari Kainulainen, joka on erityisasiantuntijana ja meidän kumppanin Diakin toimintaa tässä hankkeessa vetää, että yhdessähän me teemme tätä tiukasti ilman, että meillä ei ole ylitetty, ollaan ylitetty rajat ja osallistamme toisemme, mutta Sakari, sinä eilen, täällä on muuten iloisesti ihmiset twiitannut eilen, ja sinäkin Evelina Pöyhösen esityksen aikana otit kuvakaappauksen hashtag osallisuusseminaari twiittiin, osallistuit siihen, kun puhuttiin, Evelinalla oli kalvo niistä erityisryhmistä, jotka olisi erityisesti tämän valtakunnallisen ohjelman keskiössä, niin miksi lähdit lähettämään eteenpäin tätä sanomaa? Ihan siitä samasta syystä, kun twiittasin sinutkin äsken sinne. Että Eli eilen tuli myös tämä viestinnällinen näkökulma erityisesti tuolla pienryhmässä vahvasti esiin, että se tutkimus on tutkimusta vasta, kun se on kirjoitettu ja dokumentoitu, niin yhtä lailla sitten hanke on tehty ja silloin, kun se on muiden tiedossa, eikä vain toimijoiden tiedossa. Se, miksi laitoin tämän Evelinan esityksestä viestin, niin mua viehätti siinä se, että toki nämä on pikkusen isoja asioita, mitä ministeriötasolta viestitään, mutta että oli selkeästi pyrkimys, että on olemassa ministeriöllä tieto, että mihin asioihin he haluavat puuttua ja mihin asioihin ilmiöihin he haluavat yhteiskunnassa vaikuttaa. Pidin siitä, että nämä oli kuitenkin, vaikka ne oli isoja asioita, niin kohdistettu tiettyihin ryhmiin. Joo, kiitos. Tuo on hyvä pointti. Ja Sakarihan eilen piti esitelmää, jossa hän kertoi siitä, että miten me oltiin itse niin kuin jaoteltu tätä tematiikkaa ja pureuduttu, ja ministerin onhan tämä niin kuin Evelina Pöyhösen puheenvuorohan tietysti linjaa sitä, mitä me sitten
lähdetään niin kuin, tai tiukasti jo tehdäänkin. Niin, ja se oli teille kanssa hyvä viesti siitä, että mitkä ovat ne toimintalinjan keskeiset painotukset ja mistä hakea rahaa. No, Minna Kukkonen on siellä minun työparinani siellä Helsingissä ja on monitoiminainen ollut. Ja Minna oikeastaan nyt sitten lounaan jälkeen esittelee lyhyesti, on koostanut sitten niistä työpajoista ne yhteiset näkemykset, mutta pidetään vielä sitä yllätystä yllä, mutta onko Minna jotain, mitä haluaisit sanoa, koska sinunhan tietysti varmaan monet tulee ottamaan monissa asioissa yhteyttä, että rohkeastikko vaan? Joo, ehdottomasti. Ja onko tämä päällä? Ja minusta seminaarissa on ollut tosi kiva se, että on ollut aika paljon tätä yleisökeskustelua, että kaikki on päässyt ääneen eikä vaan täällä edessä olla puhuttu. Kiitos siitä. Joo, kiitos. Ja sitten Raija, ole hyvä. Meneekö tämä näistä? Joo. Joo, huomenta vaan kaikille. Mä oon Raija Lääperi ja mä toimin tässä Sokrassa Jyväskylästä käsin. Elikkä oon niinku keskellä Suomea ja voin toimia ihan joka suunta. Aha, niin anteeksi, mä aloin vaan puhumaan liian kaukaa. Elikkä mä kerron ihan lyhyesti, mitä tää arviointitoiminta tässä Sokrassa pitää sisällään. Eli arviointiosio ei ole pelkästään arviointia, vaan siinä on hyvin oleellisena osana seurantatiedon hankinta. Ja tämä seurantatiedon hankinta tarkoittaa, että tehdään kyselyitä erityisesti tämän toimintalinja vitosen hankkeille, mutta myös muille tahoille, ELY, koordinaattoreille ja RAUN hankkeille ja koordinaattoreille. Ja tämä kyselytoiminta, se jatkuu niin kuin samanlaisena koko tämän 3 vuotta, minkä hanke toimii. Ja se tarkoittaa sitä, että aina alkaville hankkeille tehdään 1,5 vuoden sisällä kysely, jossa kysytään, minkälaisia tukitarpeita hankkeilla on koordinointiin ja viestintään liittyen. Ja myös esimerkiksi tämän ESR:n horisontaalisiin teemoihin liittyen. Sitten toisessa vaiheessa siellä hankkeiden keskivaiheilla selvitetään hankkeiden etenemistä, mahdollisia jo vaikutuksia, mutta erityisesti tuloksia. Sitten myös hankkeiden käsityksiä siitä, mikä palvelujärjestelmässä ei toimi. Ja sitten niitä asioita, jotka kaipaa tämmöistä yhteiskehittämistä. Ja tutkimuksellisia tietotarpeita myös kysytään hankkeilta. Ja sitten tämä 3. kysely tehdään siellä hankkeiden aika loppuvaiheessa. Siellä kysytään, että onko hankkeissa syntynyt tämmöisiä lupavia käytäntöjä, niiden levittämistä ja mahdollisia yhteistyön tarpeita sitten tähän koko koordinaatioon liittyen. Eli nämä on ne seurannan välineet. Se toimii aina aloittaville hankkeille, eli varoitus, jotka nyt olette aloittaneet tämän vuoden alussa, niin kysely on tulossa aika pian. Ja se tehdään tämmöisenä sähköisenä Webpropol-kyselynä. Mutta ei pelkästään seurantaa, myös arviointia on ohjelmassa. Ja erityisesti tämä arviointi tarkoittaa sitä, että annetaan hankkeelle arviointiin liittyvää tukea. Toisaalta neuvotaan itsearvioinnin tekemisessä, miten ohjausryhmätyöskentelyä voidaan arviointia, ja sitten tämä asiakasarviointi, siihen opastusta. Eilenhän tuli hyvin paljon asiaa tästä vertaistuesta, vertaisarvioinnista, ja tämä varmasti on semmoinen, jota myös tullaan käsittelemään erilaisissa tilaisuuksissa ja ohjeistamaan hankkeita sen tekemiseen. Ja sitten myös muu opastus arviointiin liittyen mahdollisuuksien mukaan.
Ja oleellista tässä arvioinnissa nyt on, että selvitetään, miten hankkeiden erilaisissa kohderyhmissä voidaan parantaa heikoimmassa työasemassa olevien tilannetta, lisätä nuorten ja syrjintää ja huono-osaisuutta kokevien väestöryhmien hyvinvointia. Se on se arvioinnin fokus. Ja se, minkä mä nyt haluan viestiä erityisesti hanketoimijoille, on se, että hanketason arviointia, tämmöistä prosessiarviointia, ei niin kuin tämän SOKRA-arvioinnin puitteissa pystytä tekemään. Yksinkertaisesti, jos hankkeita tulee olemaan noin 200, niin se on täysin mahdotonta. Mutta mahdollisuuksien mukaan yritetään neuvoa, käydä hankkeissa ja järjestää sitten teidän toiveiden mukaan niitä tilaisuuksia, yhteisiä työpajoja. Ja esimerkiksi näiden asiakastyytyväisyyskyselyiden tekemisessä annetaan opastusta, että ottakaa yhteyttä, yhteistiedot saatte täältä meiltä. Ja mitä se arviointi nyt tänä vuonna tulee olemaan? Niin kuin sanoin, että tämä hankekysely on tulossa nyt niille aloittaneille hankkeille. Toivottavasti se lähtee liikkeelle jo maaliskuun aikana. Aika pitkällä ollaan, muutamia asioita on vielä selvittämättä. Sitten noille elyille ja raha-automaattiyhdistyksen toimijoille, niin todennäköisesti myös loppukevästä tulee kysely. Se on hieman suppeempi, mikä tämä hankekysely, mutta lähinnä juuri tähän yhteistyöhön liittyviä asioita kartoitetaan. Ja sitten tänä päivänä iltapäivällä teillä on mahdollisuus myös viestiä näitä tarpeita koordinointiin ja myös arviointiin liittyen, että niitä otan mielenkiinnolla ja mahdollisesti sieltä myös tulee jotakin ideoita, että siihen kyselyyn lisätään jotakin osioita, joita siellä ei vielä ole. Ja sitten tietenkin, että kun se ei riitä, että se kysely tehdään, mutta sitten niistä tuloksista täytyy viestiä sekä SOKRAlle että Solmulle ja myös rahoittajalle. Tämä on ohjelmassa. Ja niin kuin sanoin, niin tämmöisiä tilaisuuksia, joissa myös arviointia käsitellään, tullaan järjestämään SOKRAn puitteissa, mutta erityisesti varmaan noissa alueellisissa tilaisuuksissa myös tätä arviointia tullaan käsittelemään. Ja tärkeällä sijalla tässä mun arviointityössä on myös Solmu-hankkeen arvioinnin kanssa tehtävä yhteistyö ja myös tämän ihan mittarikehityksen kanssa tehtävä yhteistyö. Jonkun verran ollaan jo tätä yhteistyötä tehtykin. Ja sitten tärkeällä sijalla ovat alueella toimivat koordinaattorit ja tutkijat. Ja sitten se hankekyselyn toinen vaihe tulee tänä vuonna olemaan sitten niille hankkeille, jotka aloittavat tuossa kesällä. Ja sitten hankekyselyn toinen vaihe niille hankkeille, jotka ovat aloittaneet nyt tässä vuoden alussa. Ja nyt niin kuin oli puhetta, mennään yksi taaksepäin, eli jätetään tähän tämä. Että tässä oli tämä arvioinnin esittely, että jos haluatte arviointitoiminnasta kysyä jotakin, niin kysykää tässä välissä. Mä sitten seuraavassa vaiheessa haastattelen näitä tutkijoita. Tyhjentävä esitys ihan selvästi. Eli nyt mä pyydän paikalle meidän tutkijat THL:ltä ja sitten Diakista. Elikkä otetaan tässä nyt ensin tämmöinen lyhyt esittelykierros. Ja musta tuntuu, että mä alan pian nuolemaan tätä. Jäätelökesä tulee mieleen. Joo, mä tiedän. Elikkä aloitetaan tässä nyt järjestyksessä. Tässä on ensin THL-tutkija, sanon nimi. Hanna-Maria Kuusio, terve. Ja tuolla reunassa on toinen THL-läinen. Lars Liman. Hei kaikki. Sitten on Diakin porukkaa. Joo, hei vaan mun puolesta. Anne Surakka, Diak, Itä. Ja hei vaan minunkin puolestani Reija Paananen, Diak ja Pohjois-Suomi.
Ja tosiaan tutkijat ei ole kauhean kauan, niin kuin ei kukaan meistä ole ollut tässä koordinaatiossa, että näihin kysymyksiin vastaaminen voi olla hieman konstikasta, mutta yritetään kuitenkin. Eli mä kysyn nyt kaikilta saman kysymyksen ja sitten kysymys numero 2 myös kaikilta, että mennään vaikka tässä järjestyksessä. Tai olisiko järkevämpää, että Larsaa tulisi tähän Anna-Marian viereen, niin on tämä, että ensiksi tulee tämä THL ja sitten tulee diagnäkemys. Eli ihan yleisellä tasolla, mitä te oikein tutkitte? Kiitos, tämä on hyvä kysymys. Mä oon aloittanut tässä hankkeessa maaliskuun alussa, ja se mitä mä tuun tekemään, niin mä tuun selvittämään, mitä sosiaalinen osallisuus on, miten sitä määritellään, miten se nivoutuu lähikäsitteiden, kuten esimerkiksi sosiaalinen kuntoutus, sosiaalinen toimintakyky, mitä sillä käsitteellä tarkoitetaan. Ja kun tästä päästään pidemmälle ja tiedetään, niin me ollaan mukana, tai minä olen mukana ollut tässä Solmu-hankkeessa, jossa tehdään tätä arviointityökalua, indikaattorimittaria, ja siinä tämä näkökulma on myös se, että miten voidaan mitata tätä sosiaalista osallisuutta. Tässä on tämä alkuvaiheen kiinnostava ja iso tehtävä. No sitten Lars. Joo, ehkä tämä konsti nyt alkaa jo tässä ensimmäisessä kysymyksessä, mutta no, tällä hetkellä on semmoisia koordinaatio tavallaan työ, että verkkostaminen, että kaiken tutkijoiden välillä. Ja sitten on semmoinen kirjallisuuskatsomus päällä, ja sitten siihen perustaa tähän semmoinen tietopaketti erityisesti hankkitoimijille, että mistä puhutaan esimerkiksi asiakasosallisuudesta tai matalakynnyksen palveluista ja semmoisia. Selvä, kiitoksia. Eli te myös teette yhteistyötä keskenänne, että tiedätte vähän mitä muualla tutkitaan, että ette tutki kaikki sitä samaa. No, ymmärsinkö oikein? Se oli ainakin se tavoite. Joo. No niin, sitten Anne. Tuohon vielä, mitä Lars sanoi äsken ja mitä kysyit, Raija, niin tämä on nimenomaan se meidänkin tarkoitus tässä, että koordinoidaan sitä tutkimusta myös. Ja sen puolesta toivottavasti tuodaan mahdollisimman paljon hyötyä sillä rajallisella ajalla kuitenkin, mitä on käytettävissä. Mutta tosiaan se, mitä idässä ja pohjoissa hyvin paljon on samanlaisia tutkimusaiheita meillä Reijan kanssa, eli me tehdään tiiviisti Reijan kanssa yhteistyötä, ja sen lisäksi, mitä Hanna-Maria ja Lars ja toivat esille, niin meidän tavoitteena on tutkia nimenomaan niitä paikallisia oloja myös, ja selvittää huono-osaisuuteen, osallisuuteen ja palveluihin liittyviä näkökulmia nimenomaan Itä- ja Pohjois-Suomen kannalta. No, joo, aika täydentävästi jo tulikin, mutta ehkä sen voisin lisätä, että tosiaan ehkä semmoinen niin kuin myöskin palvelujärjestelmän kokonaistarkastelu ja ne alueelliset erityispiirteet, erityisesti mitä sitten Itä- ja Pohjois-Suomen osalta kohdataan ja mitä niihin voitaisiin sitten tehdä, mistä lähteä liikkeelle. Selvä. Eli te jo tällä kierroksella vastasitte 2 kysymykseen. Nyt ei ole enää monta jäljellä. Eli sellainen, että miten te näette, että mitä hyötyä siitä on, että te tutkitte? Ketkä siitä hyötyy? Te itse tietenkin saatte jotain artikkeleja, ehkä referee-artikkeleja, mutta mitä muuta? Mikä on se konkreettinen hyöty? Kelle se tulee? Toki tutkija tekee työtä hyvin laajasti ja toivoo, että siitä hyötyy tässä yhteydessä erityisesti te hanketoimijat ja myös teidän asiakkaat, mutta toki myös halutaan tuottaa tietoa rahoittajille, tässä tapauksessa myös ministeriölle, ja jotta siitä voitaisiin saada käytännön hyötyä mahdollisimman paljon tulevaisuudessa. Tämä on kyllä asia, jota me ollaan pikkusen jo toki pohdittu, mutta työ tulee vielä jatkumaan ja konkretisoitumaan varmasti matkan varrella. Joo, tämä on hyvin sanottu. Eli mä ehkä lisäsin tähän, että myös hankkitoimijoille, että semmoinen, ei voi sanoa ehkä tietopankki, mutta semmoinen paikka esimerkiksi verkossa, joka voi
katsoa tämä alkukohta, että mistä puhutaan ja semmoinen perustieto tarjoaminen. Ja oikeastaan se, mitä voisi lisätä vielä tuohon, jos katsotaan nyt näitä alueita, mitä meillä on tuolla idässä ja pohjoisessa, niin sen lisäksi, että hankkeelle tuodaan tietoa, niin paikallisille toimijoille, kunnille on meilläkin tavoitteena sitä tietoa tuottaa ja myös niitä tarpeita kuunnella, mitä siellä tiedon tuotannossa on. Joo, ja kuntapuoli ajatellen sitten varmaan laajasti, että paitsi siellä toimijat, niin myöskin sitten luottamushenkilöt ja päätöksentekijät on meidän kohderyhmä. Joo, eli tässä tuli, että kenelle, mutta miten? Mettekö te sinne hankkeisiin ja kerrotte siellä vai minkälaisia kanavia te tämän tiedon välittämiseksi käytätte? Onko siitä vielä selvää kuvaa? Raija laittaa kiperiä kysymyksiä heti alkuun. Nyt tämä ensi vaihe menee kyllä niin, että me ensiksi kerätään, kootaan ja katsotaan, mitä on jo tutkittu. Ja sen jälkeen mietitään asiaa pidemmälle. Mutta tietoa on jo valtavat määrät olemassa, niin kuin me ollaan eilen kuultu ja aikaisemmin alkuviikon mahdollisessa kuntoutusseminaarissa osa ollut mukana. Ja me tiedetään, että tietoa on, mutta nyt me eka kerätään ja katsotaan, että mitä on. Ja sen jälkeen lähdetään siitä sitten eteenpäin. Joo, eli ensisijaisesti tällä hetkellä ainakin näitä tietopaketteja se on tarkoitettu levittää verkon kautta. Ja tietysti se on Sokra-hanke on vasta alkanut, eli se on nyt se alkuvaihe ja myös että tämä teemoista taas että halusin rohkeuttaa, että vastakaa tähän reilusti tähän arviointikyselyyn, josta myös kysytään tämä tutkimuksellinen tietotarve, ja sitten kyllä. Voidaan kyllä tulevaisuudessa mennä siihen, missä oikeasti tarpe on. Kyllä. Vastata kysytään. Joo, ja tosiaan taas tuolla alueella Itä- ja Pohjois-Suomessa ainakin tavoitteena on, niin kuin tässä jo tuotiin esille, niin ensin kun kootaan se tieto ja varmasti ruvetaan välittämään mahdollisimman pian ainakin verkon kautta sitä tietoa, mutta myös on tarkoituksena järjestää paikallisesti tapahtumia, työpajoja ja niin edespäin, missä voidaan sitten välittää myös vähän näin niin kuin kasvotusten sitä tietoa toivottavasti paremmin. Niin, eli ehkä lopuksi vielä yhteenvetona, että tiivistetysti eri kanavia käyttäen koitetaan hyödyntää mahdollisimman monia kanavia, että se tieto mahdollisimman usean sitten tavoittaisi. Joo, sä tiivistit oikeastaan mun puolesta, että näissä meidän tilaisuuksissa, valtakunnallisissa, alueellisissa ja sitten se sähköinen viestintä, onko se niin kuin Sokran hankesivut, josta niin kuin hanketoimijat saa sitten sitä tietoa? No voiko hanketoimijan, jos mä olisin niin kuin hanketoimijana, niin voisinko mä nyt kysyä teiltä esimerkiksi, että mistä ihmeestä mä saan tietoa siitä asiakasosallisuudesta, että annatko sä mulle jonkun tietopaketin vai annat sä mulle lähteitä? No molemmat toivottavasti, että just tämmöisiä tietopaketteja, se on ehkä semmoinen tosi tiivinen perustieto, mutta siinä laitetaan tai tavoite on laittaa myös, että semmoisen lisätietoa lähteitä esiin, eli kirjallisuudesta ja verkosta esimerkiksi. Eli tutkija, kammion ovet ja ikkunat ovat auki. Kyllä. Ja linjat toimia, teihin voi ottaa yhteyttä. Selvä, kiitoksia. Ja onko yleisöllä kysymyksiä tälle tutkijaporukalle? Rientää, että tehdään niin, että aluekoordinaattorit esittäytyy ensin ja sitten sen jälkeen lopuksi otetaan, että solmukin pääsee sitten vauhtiin, mutta otetaan sitten kysymyksiä siinä. Joo. Ja näytti, ettei niitä kyllä ollut tulossa. Miettikää tällä aikaa. Joo, kiitoksia. No niin, huomenta munkin puolestani. Mä olen Lea Kurki, viestintäsuunnittelija Sokra-hankkeesta ja uskoisin, että ensimmäinen ESR
hankehallinnon puoliksi kenialainen edustaja. Eli Kenia on täällä tänään. Mä haluan kertoa teille vähän viestinnästä siinä mielessä, kun nyt sitten tässä keväällä ollaan aloittelemassa sitä. Ja haluan varustaa teidät nyt ajatuksella, että ollaan kumppaneita. Eli te olette hirveän tärkeä porukka meille, ja kun mietitään viestintää, niin me tehdään sitä yhdessä. Me tehdään sitä yhdessä hyvin voimakkaasti. Ja me ollaan aloitettu se täällä jo tänään ja eilen. Me ollaan kudottu verkkoja, me ollaan verkostoiduttu, tutustuttu. Te olette ehkä löytäneet kumppanihankkeita. Ja jos mä mietin visuaalista viestintää, sitä mitä me halutaan sanoa sillä, että meillä on tämmöinen tiimalasi, joka näkyy tuossa meidän rollapissa. Täällä on ollut hirvittävän paljon puhetta tiedosta. Tämähän on oikein tiedon valtameri tämä, mitä te edustatte täällä tänään. Meillä on paljon köyhyyden torjunnasta ja osallisuuden edistämistä tietoa olemassa, mutta ongelma on ollut se, että se ei ole ollut missään yhtenäisesti tai käytettävissä helposti teidän kenttätyöntekijöille. Eli meillä on tiimalasi, joka suodattaa tätä tiedon valtamirta tai tietoa. Tuossa rollapissa tämä tieto on ikään kuin kultahippuina, eli se kertoo siitä, kuinka me arvostetaan sitä, mitä te teette, mitä tutkimus tekee, mitä eri sektorit tässä tekee. Se kertoo myös siitä, jos katsoo sitten taas tuota logoa, jossa on myöskin tiimalasi, jos tarkasti katsotte Sokran logo. Se taas löytyy tuolta pienellä vasemmalta, niin kertoo siitä, että nuo eriväriset pallot on erilaista tietoa. Ja tämä tiimalasi suodattaa sen tiedon sitten tuonne alas, myöskin sen erilaisen, keskenään erilaisen tiedon. Eli hyvin monimutkainen tarina on tällä yksinkertaisella kuviolla. Toisaalta se, että ne pallot siinä tiimalasissa on tasapainoisesti ylöspäin, niin kertoo sitä, että tehdään positiivisessa hengessä ja ollaan yhdenvertaisia, osallisia, tasa-arvoisia keskenämme. Eli tämmöinen ajatus on tiimalasilla. Mä puhuin tuosta tiedon valtamerestä, ja tämmöinen tekniikan guru kuin David Weinberg on kirjoittanut paljonkin tästä teemasta, ja tämän ajatuksen haluan myös teille jättää. Eli tämän huoneen vahvuus ei ole siis meidän yksittäisten ihmisten päässä, ei se ole edes organisaatioissa, erillisissä organisaatioissa, vaan niissä verkostoissa, joita me pystytään muodostamaan. Eli tämä liittyy hyvin pitkälle siihen, että asiantuntijavalta, niin kuin kaikki tiedämme, auktoriteetit tässä koko ajan vähenee. Sosiaalinen media on siihen osasyyllinen. Toisaalta taas ei ole enää tosiasioita tai faktoja, joita me voidaan suoraan ja helposti kenellekään syöttää ilman, että saadaan lähdekritiikkiä tai kyseenalaistamista. Eli tämä on jatkuvaa konsensuksen hakemista myös siitä, että mitä me itse asiassa edistetään. Mutta se on hyvä, että meillä on koordinaatiohankkeessa muutamia tavoitteita kuitenkin. Eli tämän verkostoitumisen hengessä me halutaan edesauttaa, että näitä verkostoja luodaan. Ja luodaan niitä verkostoja alueiden, aiheiden ja ihmisten välille. Tuossa eilen tuli rahoittajapaneelissa esille vähän sekin, että ei riitä oikeastaan enää, että puuhastellaan yhden sektorin parissa tai tehdään yhden sektorin hankkeita. Eli se, että tehdään tosiaan niin kuin monissa kanavissa ja monilla sektoreilla, on se meidän tavoite. Tehdään se työ, mitä te teette, niin näkyväksi. Sakari sanoi hyvin, vai kukahan se oli tutkimuspuolelta, että tutkimus ei ole näkyvää ennen kuin se on näkyvää, ennen kuin siitä on dokumentaatiota, raportteja, verkkomateriaalia. Eli meidän tehtävä on auttaa antamaan teille niitä alustoja, niitä välineitä, joilla te saatte sitä tietoa ne sinne verkkoon esimerkiksi. Tulokset on tärkeitä, niitä saavutetaan pieniä ja suuria. Eli me halutaan saada tulokset leviämään, onnistumiset. Ja jos onnistumisista tuloksista tulee onnistumisia, niistä voi tulla menetelmiä tai hyviä käytäntöjä. Eli laitetaan se semmoinen osaaminen jakoon. Ja näistä vielä sitten voi jalostua pidempikestoisia toimintamalleja. Meillä on täällä ollut esillä Innokylä verkkopalvelu, joka on nyt mennyt vipuvoimaan logon päällekin tuossa näin aika tehokkaasti. Mutta kysymys ei ole siitä. Innokylä verkkopalvelu on se alusta, joka on nimenomaan teille. Eli mä toivon, että jos teillä on vielä tänään mahdollisuus, niin kävisitte tuolla Sokran standilla ja mä voin kertoa vähän lisää Innokylästä. Innokylän tytöt tai edustajat olivat täällä, nuoret naiset olivat täällä eilen ja esittelivät Innokylää. Ehkä teistä osa ehti jo käydäkin siellä tutustumassa verkostotosioon. Eli tarkoitus on, että saadaan Sokralle ja Solmulle oma verkosto sinne. Ja sen alle saadaan alueellisia osioita, temaattisia osioita, joiden haltijoita ja tekijöitä olette te.
Eli te pääsette siihen alustaan sitten jatkossa ihan itse käsiksi. Mä jatkan tällä merellisellä teemalla. Tässä on tämmöinen ajatus, että katiskat voi olla eri puolella järveä. Eli nyt sitten toimitaan myös tietenkin muualla kuin teidän hankehallinnon kanssa. Eli meidän on tarkoitus, että me saadaan edistettyä keskustelua ylipäätään sosiaalista osallisuudesta, eriarvoisuuden ehkäisemisestä ja tasa-arvosta. Eilen tuli ensimmäinen tiedote ulos, joka sai jonkun verran mediajulkisuutta, ja toivotaan, että saadaan myös näitä suurempia, näkyvämpiä esiintuloja teeman kautta, ja sitten myös samalla nostetaan hankkeiden työtä esille. Me ollaan vaikuttamis- ja viestintäkanava elyjen ja ministeriön suuntaan. Se kontakti on vastavuoroinen. Ja toisaalta tuodaan tämä asiakasosallisuutta myös täällä meidän koordinaatiohankkeiden ja teidän hankkeiden välillä esille. Eli kaikki se, mitä te toivotte tai haluatte, vaikuttaa siihen, mitä me teemme. Meidän tehtävä, kun viranomaistaho kun kuitenkin olemme, niin on koota sitä tietoa, tietopaketteja, linjauksista, muutoksista ja myös tutkimuspuolesta, niin kuin täällä on jo aikaisemmin tullut. Ja se, että nähdään kasvokkain, on tärkeää. Me kehitetään yhdessä, vaihdetaan tietoa yhdessä ja parhaiten se tapahtuu sosiaalista mediasta huolimatta kasvokkain. Eli kevät käynnistyy aluekierroksilla. Sen lisäksi meillä on tulossa seminaareja, työpajoja, erilaisia kohtaamisareenoita. Ja arvioinnista Raija puhukin tuossa jo, ja mä siihen enää mene sen enempää. Eli nyt sitten, millä ollaan aloitettu konkreettisesti, eli minkälaisia kanavia meillä on. Meillä on Sokran verkkosivut osoitteessa www.thl.fi/sokra. Eli katsotaan, että tämä on nyt se pikaosoite, tämä markkinointiosoite, joka on nyt tässä läpi näiden 3 vuoden. Ja tämän kun muistatte, niin hyvin menee. Eli pidetään Sokran verkkosivut siinä kunnossa, että siellä on aina se tuorein tieto. Ja toivottavasti myös kasvoja ja tietoa alueelta. Ja Lars tuossa mainitsi mun mielestä jo tämän tietopakettiajatuksen, eli ajatus on myös se, että siellä olisi tiivistä tilastotietoa, mahdollisesti infografiikkaa teidän käyttöön, helppoon käyttöön ja jalostettavaksi sitten eteenpäin erilaisista osallisuuden ja köyhyyden torjunnan teemoista. Innokkila-palvelun mainitsin, se on hyvä alusta verkostoitumiseen ja pyritään antamaan siihen koulutusta varmaankin viimeistään syksyllä, ellei jo kevään loppupuolella alueelle. Eli aluekoordinaattorit on tässä nyt sitten hyvin tärkeässä roolissa myöskin. Ja rakennerahastot.fi-sivusto on myös se, joka on varmaan teille jo entuudestaan tuttu, mutta valtakunnallinen osio avautuu tämän vuoden puolella. Ja Sokra ja Solmu molemmat on siellä mukana, eli se on myös yksi kanava, että jos sitä seuraatte, niin käytännössä olette perillä siitä, mitä meillä tapahtuu koordinaatiohankkeissa. Ja me ehkä paremmin perillä siitä, mitä teillä tapahtuu myöskin. Eli nyt sitten heti virittämään näitä verkkoja, sanotaan näin. Eli kysely on tulossa, Raijan mainitseva kysely. Käytännössä siinä me kysytään myös aika tarkasti sitä, että minkälaisia kanavia te käytätte, missä te olette. Eli meidän tarkoitus on tulla sinne, missä te olette. Ne tulokset ohjaa sitä, että mihin suuntaan me sitten viestinnän kanssa edetään. Ja keväällä 2015 toivottavasti on sitten tämä kokonaiskuva siitä, että mitä on osallisuus tai huono-osaisuus. Tämähän on loputon keskustelu tietenkin, mutta siitä saadaan jotakin jo verkkoon. Ja aluetapaamiset on tärkeitä, niin kuin tuossa mainostinkin. Siellä Innokylän standilla on nyt sellainen laatikko, mihin voi jättää hanke omat yhteystietonsa ja myöskin sen, että haluaako liittyä postituslistalle. Ja voitte kertoa siinä myös vähän siitä, että kenen kanssa toivoisitte verkostoitumista. Eli niistä meille muodostuu aika kivan näköinen verkostokartta tässä, kun me lähdetään katsomaan, että ketkä kaikki täällä toimii tämän saman asian parissa. Ja virallinen viestintäsuunnitelma on sitten tulossa loppukeväästä, eli siinä sitten otetaan tarkemmin vielä kantaa siihen, että mikä esimerkiksi on verkon rooli, mikä on mediaviestinnän rooli ja miten tämä markkinointi sitten näkyy. Mutta tämä oikeastaan oli lyhyesti se, mitä mä haluaisin sanoa. Mä päästäisin nyt mielellään 4 ihanaa leidiä lavalle, eli meidän aluekoordinaattorit, Ritva Sauvola Oulusta, eli Pohjois-Pohjanmaan aluekoordinaattori, Pohjois-Suomen ja Tytti Tuulos, Etelä-Suomen aluekoordinaattori. Sitten oli Tanja Hirtsovits-Kerts, joka on Tampereelta. Marjo Pulliainen ja Veera Laurila, joka on Turun eli Länsi-Suomen aluekoordinaattori, niin aloittelee tässä loppukeväästä. Hän ei ole täällä vielä paikalla. Ja nyt sitten vaihdetaan mikrofonia. No niin, ja mäkin pääsen lavalle. Eli
haluatteko ensin tervehtiä yleisöä, rakkaat leidit? Aplodit heille, he on tosi ison työn tekijöitä. Eli lähdetään tällä tavalla vähän samalla systeemillä kuin Raija tuossa lähti, eli yksi kerrallaan tällä tavalla, ei tastulamaisen vuorovaikutteisesti. Ja lähdetään siitä, että esittelisitte itsenne ja kertoisitte vähän omasta alueesta, tai millä alueella toimitte, hyvin lyhyesti, ja jos aloitat sitten vaikka Rita siitä. Okay. Eli Savola Ritva ja Pohjois-Suomi on toiminta-alue, ja itse fyysisesti olen Oulussa, eli Pohjois-Pohjanmaalla, mutta toiminta-alueeseen kuuluu myös koko meidän ihana Lappi ja Kainuu, ja sitten Tanjan kanssa vähän vielä keskustellaan, että ihan asiakastoiminnan mukaan, niin sitten myös Keski-Pohjanmaan alueella toimitaan varmaan yhteistyössäkin. Ja lääniähän mulla sitten tässä koordinoitavana on, että toivoisin, että olette aktiivisia ja otatte yhteyttä. Ei, kysytään nyt, että kuinka monta pohjoissuomalaista on paikalla. Katsotaan, että onko edustusta vielä täällä jäljellä. Hienoa. No niin, muistakaa, mukava, Ritva, että olette täällä. Joo, Ritva on tärkeä teille. Ja nyt sitten Tytti seuraavaksi. Joo, kiitos. Tämä on oikeastaan ihan mukava pohjois. Mä oon pohjoisesta etelään lentänyt. 2 vuotta sitten tehnyt ison elämänmuutoksen ja siirtynyt todella sieltä Oulun alueelta ja samaiselta vaikuttamisalueelta, mikä tuli esille, niin tänne Etelä-Suomeen. Ja mitäs mä kuvaisin itseäni mielellään, ihan monessa mukana ollut, mutkaton mimmi ja tunnollinen taapertaja, pitkän linjan puurtaja, mutta verkostoista välittävä vastuullinen vaikuttaja. Eli tosiaan se alueesta en voi sanoa, mutta sä annoit mulle hyvän mielikuvan, kun sä puhuit katiskasta ja meristä. Kun mä oon muuttanut tänne, mulla on uusi harrastus, mun kalastus. Ja mä oon todella tuolla isolla vesistön Vuohijärven alueella, joka iso upea vesistö, katiskaa tässä viime kesään laittanut moneen eri paikkaan. Ja mä voisin tätä aluetta oikeastaan sen takia sanoa, että mä oon tutustumassa siihen alueeseen. Työ alkaa virallisesti 1. huhtikuuta. Olen ollut paljon, vaikka pohjoisessa on vaikuttanut, niin näissä kansallisissa asiantuntijatyössä mukana, erityisesti hyvinvointi ja terveyttä rakentavissa erilaisissa verkostoissa. Et sillä tavalla ei outoa ja valtionhallinnon toiminta. Et äärimmäisen mielellään nyt rakentamassa sitten, niin kuin eilen tuli, sopivasti toisin jotakin uutta. Mutta ne katiskat on tosilla syvillä vesillä. Niin kuin minkälaisia kaloja sä toivot sieltä saavasi? No mä oon saanut yhden nierian. Mä oon saanut paljon muikkuja. Mä oon toivon, että mä saan siikaa, isoa ja pientä. Eli se on ihan konkreettisesti ja jotenkin sitä voi sanoa, että Vuohijärvi on kalainen vesi, niin mä voisin sanoa, että toivottavasti tämä minun tuleva alueenikin on sitten hyvin hedelmällinen ja kalojen suhteen. Eteläsuomalaiset, nostatteko vielä kädet pystyyn, niin nähdään, että ketkä on Tytin yhteistyökumppaneita. Kyllä niitä, joo, riittää. Hyvä, Tanja. Tervehdys vaan munkin puolestani. Mä vaikutan tuolla Tampereen alueella tällä hetkellä, eli jos ajatellaan koko aluetta, niin Jyväskylästä länteen päin. Ja sitten mä saan Veera Laurilla vielä kumppanikseni, ja hänen paikkansa tulee olemaan Turun seutu, mutta me tullaan tekemään vahvasti yhteistyötä ja katsotaan, että mikä hanke sitten kumman kontolle ikään kuin se päävastuu sitten mistäkin hankekoordinaatiosta tulee olemaan. Mun oma taustani on semmoinen, että olen lähtenyt kyllä Helsingistä ja päätynyt sinne Tampereen seudulle, eli päihde- ja mielenterveystyön osaaminen on se mun kaikista ehkä vahvin alueen, ja siitä laajennetaan nyt sitten kovasti kaikkeen muuhun osallisuuden teemoihin tässä, mutta voisi sanoa, että hyvin vahvasti toivon, että olette yhteydessä. Verkostoja on jo käynnistetty paljon siellä meidän alueella, ja semmoisia innopajoja on lähdetty tekemään hankehakujen edistämiseksi, että ei muuta kuin käynnistetään yhteistyötä ja jatketaan sitä. Haluatko Tanja puffata jo huhtikuun tilaisuutta Tampereella? No joo, sen verran voisin sanoa, että merkatkaa kalentereihin ne tuo 17.4. eli sieltä Jyväskylästä länteenpäin olevat henkilöt, niin jotka ovat siellä lännen, eli RR-ELY-alue länsi, voisi sanoa, että on tämä meidän toiminta-alue, niin 17.4. on sitten meidän yhteinen tämmöinen koontiseminaari siellä Tampereella. No niin, eli
Minä olen Marjo Pulliainen ja vastaan tosiaan tuosta Itä-Suomen alueesta. Ja tästä minä kertoisin, en ollut oikein valmistautunut tämmöiseen kovin laajaan performanssiin tässä, mutta joka tapauksessa tammikuussa olen jo siis aloittanut työt ja toimipiste on Pieksämäellä ja joidenkin ehkä teidän kanssa ollaan oltu jo yhteyksissä, että mielelläni tapaan ja tosiaan pyrin olemaan semmoinen henkilö, jota olisi sitten helppo tavoitella kiinni, että eilen oli ministeriön suunnalta ja vähän ehkä tänään tutkijoidenkin suunnalta sellaista viestiä, että annetaan niiden tehdä omaa työtä rauhassa, mutta että me ollaan sitten, me aluekoordinaattorit ollaan nimenomaan niitä ihmisiä, joita te saatte ja teidän pitääkin ottaa yhteyksiä ja tosiaan ei kovin virallista tarvitse se yhteydenotto olla, eli ihan rimpautatte tai tulette käymään, niin asiat sitten lähtee sujumaan. Toivottavasti, että mielelläni olen mukana. Taustaltani olen terveystaloustieteilijä, olen tehnyt tutkimusta tässä jonkun vuoden aika moninaistakin ja hankehommaa. Ja tosiaan aika innoissani olen nyt tässä hankesysteemissä, mitä ollaan aloiteltu. Että kovat tavoitteethan tässä on. Että se niin kuin tämmöisenä entisenä tutkijana niin tuli ensimmäisenä mieleen, että niin kuin mä taisin sanoa, ja ei ehkä pitäisi nyt tässä taas sanoa, mutta että jos me nyt nämä kaikki tavoitteet ja hommat hoidetaan, niin kyllähän me nyt pelastetaan maailma. Että jos me kaikki ne kurjimmat ja huonommat ja eriarvoiset ihmiset saadaan vähänkin niin kuin paremmalle tolalle, niin ollaan me tehty jotain aika suurta. Eli sen takia tässä nyt sitten toivon, että meillä kaikilla se kipinä säilyy ja tosiaan semmoinen tekemisen meininki, että koska sitä tekemistä riittää. Hyvä Marjo, mä luulen, että seuraava kysymys, tai toi sun alustus nyt itse asiassa johdattelee meidät seuraavaan teemaan, mitä mä aion teiltä kysyä. Eli Ritva, jos sä mietit nyt sitten Pohjois-Pohjanmaan aluetta niin, ja osallisuutta, ylipäätään osallisuuden edistämistä, niin mitkä on niin kuin teidän alueen semmoisia erityispiirteitä? Tai mikä on hyvä esimerkki hyvästä osallisuusteeman, en sano hankkeesta, mutta osoitus osallisuusteemasta? Edelleenkin mä toimin siellä Pohjois-Suomen alueella ja mä olin valmistautunut vastaamaan Lapin alueelta tähän kysymykseen. No niin, saa soveltaa. Toimittaja aina ajan tasalla, huomaa. Mä olin miettinyt pariakin asiaa, mitkä halusin nostaa esille. Tietysti en ole itse ollut näissä osallisuusasioissa tästä näkökulmasta mukana, mutta että tuolla Rovaniemen kaupungilla on ollut hyvin laajasti jo toimintaa ja siellä on kyläalueella tämmöiset aluelautakunnat ja siellä palvelukylät, jossa tuotetaan sitten asukkaiden näköisiä palveluita ja tarpeiden mukaan. Et siihen kannattaa kaikkien tutustua. Mutta kun kysyt Pohjois-Pohjanmaalta, niin sanon sitten toisenkin esimerkin. Eli Oulun kaupungilla on Byströmin talo, nuorten palveluja yhdeltä luukulta. Hienoa, kiitoksia. Tytti. Joo, mulla olisi kyllä paljon tutumpaa alkaa kertomaan, mitä kaikkea on tuolla Kainuun ja Pohjois-Pohjanmaalla tehty. Niissä on ollut paljon mukana. Mä oon 15 vuotta ollut aluehallintovirastossa, saanut mahdollistaa näitä valtakunnallisia ohjelmia. Ja nyt sitten ilolla tulossa tutustumaan tähän Etelä-Suomen alueeseen. Mä uskon ihmiseen. Mä menen tähän osallisuusteemaan, koska mulla ei ole vielä antaa työni puolesta siitä esimerkkejä, mutta valtavasti on kyllä esimerkkejä, mitä on pystytty Suomessa tekemään, semmoisia, jotka ansaitsee tulla näkyväksi. Mutta mä uskon ihmiseen, mä uskon muutokseen ja jotakin semmoista, kun tässä sanottiin, että me ollaan ison edessä, niin eilen tuli mieleen semmoinen, kun joku on sanonut, että mitä heikommat voimavarat, mitä vähemmän apua, mitä enemmän inhimillistä tarvetta, niin sitä suuremmat oikeudet yksilöllä pitäisi olla. Ja mun mielestä, että mä oon kiinnostunut tämmöistä eettis-moraalisestakin näkökulmasta nyt tämän asian kanssa. Eilen meidän työpajassa tuli tämä arvopohja näkyville. Me ollaan rahamaailmassa. Ja hyvin paljon juuri tähän tematiikkaan mun mielestä liittyy sitten se, että me nostetaan sitä ei-materiaalista ja juuri sitä valtavan paljon niitä esimerkiksi taiteen ja kulttuurin kautta, taidelähtöisten menetelmän kautta saatavaa osallisuutta. Se on sitä mielekästä tekemistä, se tuli monella tavalla eilen esille ja kuulinpa, että sellainen on kuulemma yksi juuri, jota STM on nyt rahoittanut. Paljon hyviä asioita. Jotenkin tämä
palata sinne oikeiden asioiden pariin. Eli ensimmäinen on se kohtaaminen. Toinen on se, että kun puhuttiin, että identiteetin pitäisi muuttua, ihmisten pitäisi muuttua, niin missä ympäristössä me muututaan, miten me tullaan joksikin toiseksi tai kehitetään itseämme, niin varmaan lähtökohta on se peili, peilinä oleminen. Jokainen ihminen meistä ollaan toistemme peilejä, eli se vuorovaikutus, se kohtaaminen ja motivaatio ja usko ihmiseen, niin varmaan on niitä keskeisiä teemoja. Tehdään me sitten ihan mitä vaan ja missä, minkälaisessa hankkeessa tahansa. Näistä esimerkkeistä voisin nostaa tuolta Pirkanmaalta, joka on hyvinkin levinnyt koko Suomen, on tämä vertaistyön ja kokemusasiantuntijatoiminnan edistäminen. Ja se on ehkä semmoisena laajana kokonaisuutena semmoinen tarkastelun teema, jota tullaan edistämään, jota toivotaan, että tarkastellaan kaikissa erilaisissa hankkeissa, että se osallisuus ja kokemustoimijuus itsessään on semmoinen valtava voimavara. Ja näkisin, että meillä ei ole paluuta enää siihen, että palvelujärjestelmä toimisi ilman sitä, että me kuullaan niitä ihmisiä, joille me näitä palveluita tehdään. Eli tuodaan sitä osaamista, kokemuksen ääntä palvelujärjestelmän sisälle, rajapinnoille ja yhteistyöhön. Ja kun raha on yhä vähemmän, niin tuotetaan myös niitä polkuja sinne kolmannen sektorin toimijoiden tuomiin palveluihin. Ja hankkeet eivät enää voi olla erillisiä, vaan on osa yhteiskuntaa, osa sitä toimintaa, missä me jatkuvasti toimitaan. Se on mun semmoinen missio tässä työssä. Hyvä, ja meillä on todella vähän aikaa, että nyt Marjo voisi vielä tässä sitten oman kommenttinsa lisäksi niin jättää terveiset tälle porukalle ja päättää tämän meidän osuuden, mutta kerro vaan ihan rauhassa ensin. Te olette pitkällisiä puhujia kaikki, mikä on hyvä asia. Et kerro rauhassa, mutta lyhyesti. Eli oikeastaan siltä omalta alueelta osallisuuteen ja tähän nimenomaan tähän toimintalinjaan liittyviä hankeideoita ja ajatuksia, niin se, mitä me Itä-Suomen osalta tiedetään, niin me tiedetään, että esimerkiksi kunnat on hyvin erityyppisiä. Ja nyt tämä tutkimustyö, joka liittyy Itä-Suomeen kauleellisesti, eli se työ, mitä esimerkiksi Anne tekee, niin se tavallaan kartoittaa sitä tilannetta myös sitten tarkemmin. Eli me saadaan koko ajan tietoa enemmän, että mitkä on ehkä niitä haastavia kohtia myös siellä palvelujärjestelmän ja esimerkiksi kuntien toiminnassa. Ja se, että mitä minua niin kuin koskettaa tässä osallisuus tai tässä teemassa nyt, minkä tyyppiset hankkeet, niin lähtisin siitä, että meillähän on hyviä hanketoimijoita, te kaikki olette hyviä, jotka istutte täällä. Meillä on pitkät perinteet hyvistä jutuista, mitä on jo tehty, ja teillä on tietoa ja taitoa niiltä alueilta, missä te toimitte. Eli sieltä tarpeista monet hyvät ideat, niin kuin me eilen kuultiin, niin ne lähtee ihan siitä, että joku hoksaa, että tämä homma voisi toimia. Eli sieltä tarpeista, että joku kohta pitäisi ehkä olla toisella tavalla tai tähän pitäisi puuttua, niin mun mielestä se on semmoinen yksi juttu, joka sitten saa ne ideat niin kuin laukkaamaan. Ja sitten ne menetelmät ja hankkeet niin on siinä apuna monesti sitten tämmöiseen ihan pysyväänkin toimintaan. Kyllä hankkeella voidaan saada aikaan sellaista tulosta, joka jää sitten pysyväksi käytännöksi. Ja talousihmisenä tietysti, niin se taloudelliset raamit tulee tietysti olla siellä takana, ja se ei välttämättä ole huono asia. Eli nyt se, mitä myös hankkeelta jotenkin näkisin, niin on se, että samalla kun ne kehittää tätä pilviin ja jalat irtoavaa onnellisuutta ja hyvää, niin myös pidetään nämä raamit mielessä, eli nämä hankkeet, jotka tuottaa hyvää, niin ne tavallaan myös edistää sitä oikeudenmukaisuutta, joka myös tässä talousasioissa tulee ottaa huomioon. Eli kehitetään vaihtoehtoisia tapoja toimia niin, että meillä kaikilla olisi hyvä olla, vaikka meillä sitä rahaa on, niin kuin Juho Saari sanoo, enemmän kuin koskaan. Kiitoksia. Mutta en nyt puhu enemmän. Se oli erinomainen loppukaneetti. Saatiin raha ja hyvän tekeminen samaan lauseeseen. Kiitoksia. Ja pyydetään Solmu-hanke lavalle. Eli hyvää aamupäivää munkin puolesta. Kiitos, että päästiin estraadille vihdoin ja viimein. Tätä on koko aika odotettu. Joo. Mutta, eli olen Savinaisen Minna ja tuun Tampereelta työterveyslaitoksen
yksiköstä sieltä ja minkä takia me ollaan täällä. Eli meidän hanke on tämä toinen STM-rahoittama valtakunnallinen koordinaatiohanke, jossa me keskitytään tähän työ- ja toimintakyvyn muutokseen. Ja minkä takia tämä on Työterveyslaitoksella tämä hanke, siinä on yksi semmoinen sana, mikä voi heti viitata, että siinä on se työ. Eli meidän asiantuntemusaluetta on just tämä, että mitä se työelämä nykyään vaatii ihmisiltä. Vaikka toimintalinja vitosen ensisijainen päätavoite ei ole tämä työllistyminen, mutta se on siellä siintää jossain kaukana, jossain jollakin, niillä, jotka ei ole aivokuolleita, niin kuin eilen kuultiin, että se on siellä se taustalla. Että me tiedetään, mitä se työelämä nykyään vaatii ja mitä se vaatii ihmisen työ- ja toimintakyvyltä. Että tämä on se meidän tausta, että minkä takia me ollaan tässä. Tässä on vaan meitä kolme nimeä, eli minä ja sitten Mia Wikström ja Turpeisen Merja, että heillä on sitten oma puheenvuoro tässä. Ja sitten lopussa me, ketkä ollaan Solmu-hankkeesta paikalla, niin nousee tuohon lauteelle ja sitten esitellään toisemme siinä. Mutta minkä takia me ollaan olemassa tämä koordinaatihanke? Tavoite on, mitä Sokra toi tuossa jo esille, me autetaan hanketoimijoita. Eli idea on, että me tuotaisiin hanketoimijoille työ- ja toimintakyvyn arviointiväline, jota nämä hankkeet pystyy käyttämään siinä omassa hankkeessaan. Et idea on, että jokaisen hankkeen ei tarvitsisi erikseen miettiä, millä tavalla ne arvioi niihin hankkeisiin osallistujien työ- ja toimintakykyä. Eli tämä on se idea, että annettaisiin teille väline, jota kehitetään sitten yhdessä teidän kanssa. Ja meidän tavoite on myös sitä työ- ja toimintakyvyn muutosta saada esille sillä arviointivälineellä ja sitten hanketasolla, että miten hankkeet on onnistunut tässä. Eli tämä on se meidän ensisijainen tarve, tarjota teille väline, jolla voitte tätä arviointia tehdä, että helpottaa teidän työtä sen osalta. Mutta mitä me sitten tehdään ihan oikeasti? Eli kun me tarjotaan teille se väline, tänään esitellään se ensimmäinen versio, jota me on nyt tehty, mutta se ei todellakaan ole lopullinen versio, että siihen tarvitaan teitä. Mutta se on se versio, mitä hankkeet tässä vaiheessa voi käyttää. Ja sitten toi, kehitetään teidän kanssa sitä yhdessä, teidän hanketoimijoiden ja teidän hankkeisiin osallistujien kanssa, koska se, niin kuin eilen kuultiin, ne osallistujien, niiden asiakkaiden ääni on se oleellinen, jotta tiedetään, minkälaista palautetta ihmiset tarvii, mitkä osa-alueet siellä on heille oleellisia. Et nyt se on semmoinen laaja arviointimenetelmä, mutta se varmasti muuttuu matkan aikana. Ja sitten, että me ei heitetä näitä tyhjiä verkkoja vesille, vaan me laitetaan sinne niitä syöttejä kanssa. Eli me tarjotaan teille tätä koulutusta, opastusta, ohjeistusta siitä, että miten tämä arviointi tullaan tekemään. Että teidän ei tarvitse yksinään sitä ruveta väsäämään, että miten tämä kysytään ja miksi tämä tarkoittaa tätä ja mitä tällä yritetään saada aikaan. Vaan me koulutetaan teitä, että tullaan sinne alueelle, jalkaudutaan sinne teidän luo yhdessä, Sokra-hanke kanssa yhdessä tulee sinne, niin meillä yksi alue on just tämä, että me opastetaan ja koulutetaan tämän käyttöön. Ja sitten, koska tämä arviointiväline koskee sosiaalista osallisuutta ja työ- ja toimintakykyä, niin kuin Mia kohta kertoo, niin siihen laaditaan myös materiaalia, että mitä se on, mitä se toimintakyky tarkoittaa, mitä nämä eri toimintakyvyn osa-alueet tarkoittaa. Että tämä materiaali tulee myös teidän käyttöön, että se tulee verkkoon sitten. Että voitte hyödyntää sitä teidän omassa koulutuksessa ja sitten niille hankeosallistujille, että tämmöistä materiaalia. Ja sitten me tehdään hankkeiden vaikuttavuuden. Mä en sano tätä, meillä on Sokran kanssa ollut Rajan kanssa tästä puhetta. Me keskitytään siihen työ- ja toimintakyvyn muutokseen, että mekään ei arvioida teidän hankkeita, että teillä on itsearviointi siihen liittyen, mutta me arvioidaan, että miten hankkeessa tämä työ- ja toimintakyvyn muutos, että miten se on tapahtunut. Että se on se meidän osa-alue, työ- ja toimintakykymuutos. Ja sitten meidän hankkeella on www-sivut. Se on vielä tuommoinen pitkä, että tuossa on se meidän hankesivu, että siinä kerrotaan hankkeesta. Ja ottakaa tuolta meidän esittelypisteestä tämä yhdessä kortti. Sen takana on tietoa siitä, että lyhyesti mikä tämä hanke on ja hankkeen yhdyshenkilöt. Että heihin voi olla yhteydessä ja saa olla, ja toivotaan, että olette sitten yhteydessä, jos tulee askarruttavia kysymyksiä.
Mutta onko tässä vaiheessa kysyttävää, vai päästänkö Miian kertomaan kykyviisarista ja Merjan kertomaan arvioinnista, että meillähän on sitten tämän päivän jälkeen mahdollisuus myös sen Mikaelin esityksen jälkeen verkostoitua tuolla pöydän ääressä sitten, että me ollaan siellä kaikki paikalla. Ja sitten muistuttaisin vielä, että tämän seminaarin jälkeen tulee palautekysely myös, eli jos ei ole vielä saanut ääntänsä kuuluville tässä eilen tai tänään, just näitä toiveita ja tarpeita, niin sinne voi laittaa niitä asioita, mitä niin kuin on tullut mieleen. Ja webinaarin ihmisille kanssa tiedoksi, että laittakaa viestiä, jos tulee kysyttävää ja muuten, niin saadaan kaikki kommentit tässä vaiheessa sitten niin kuin huomioiduksi jatkotyöskentelyyn varten. Mutta sitten mä päästän Miian estraadille. Ja Miia on meidän tutkija ja tämän työ- ja toimintakykyryhmän vetäjä. Miia, ole hyvä. Joo, huomenta vaan kaikille. Miia Wikström, fyysinen toimintakykytiimistä Työterveyslaitokselta. Ja olen nyt tässä kykyviisari kehittämisen työryhmän vetäjä. Ja just tuli tuossa mieleen, että kun olla Twitter-taidoilla tuossa aamulla kehuttiin, mutta me ei vissiin voida vielä kehuta, mutta kaikki muuttuu huomenna, sillä huomenna 9:00 minä ja Minna lähdemme Twitter-peruskurssille, että sitten alkaa kyllä kuulumaan tästä, että täytyy olla nyt sitten niin kuin ahkerana sielläkin suunnalla, mutta oli eilen täällä hyvinkin monen ihmisen kanssa keskustelua tästä kykyviisarista ja sille selkeästi on nyt suuri tarve. Eli kykyviisari on tämmöinen uusi työ- ja toimintakyvyn arviointimenetelmä, johon nyt kootaan kaikki se tutkimuksellinen tieto, mitä tällä hetkellä työ- ja toimintakyvyn arvioinnista tiedetään, ja sitten siihen liitetään myös tämä sosiaalisen osallisuuden aspekti, ehkä tällaisen sosiaalisen pääoman kartoituksen muodossa. Ja meillä on ollut tässä tämmöinen aika iso työryhmä, joka tätä on tehnyt. Meillä on ollut valtava määrä mittareita tässä haarukassa, ja niitä me olemme nyt sitten parhaan tietämyksemme mukaan alkaneet koota tähän meidän kykyviisariin. Ja nyt mä kerron sitten siitä, että mitä siinä tällä hetkellä on. Tässä on ihan yksinkertaisesti näitä kykyviisarin tavoitteita. Ihan ensimmäisenä sanon sen, että me haluamme nyt tuoda tätä tiedettä sinne käytäntöön kentälle, muokata se akateeminen osaaminen sellaiseen muotoon, että se hyödyttää nyt tässä ensivaiheessa hankkeiden toimintaa, mutta sitten jatkossa ihan valtakunnalliseen käyttöön kaikkiin instansseihin, missä sitä on mahdollisuus käyttää ja toivottavasti myös kansainvälisesti. Eli tavoitteena tässä on, että se menetelmä siellä olisi hyvin helppokäyttöinen, mutta kuitenkin luotettava, toistettava ja muutosherkkä, että se oikeasti arvioi tämän työ- ja toimintakyvyn muutosta. Se menetelmä olisi positiivinen, voimaannuttava, mutta kertoisi kuitenkin hyvin todenmukaisesti sen yksilön tilanteen sillä hetkellä. Ja sitten, että se olisi tasa-arvoinen. Eli taustoista, sukupuolesta riippumatta, niin tämä menetelmä soveltuu kaikille käytettäväksi. Että se arvioisi vain tällaisia olennaisia asioita yksilön sen hetkisestä työ- ja toimintakyvystä. Ei kysytä mitään ylimääräistä, vaan keskitytään ihan juuri siihen ytimeen. Työ- ja toimintakyvyn osa-alueet tässä menetelmässä on kaikki katettuna. Eli siellä kysytään ihan työkyvystä. Siellä kartoitetaan jokaisen toimintakyvyn osa-alueen fyysisen, psyykkisen, sosiaalisen, kognitiivisen toimintakyvyn osa-alueita ja arkitaitoja ja jonkin verran myös tällaista
tietoa, mutta myös sosiaalista osallisuutta. Miten on yhteiskunnassa mukana tällä hetkellä? Tämä menetelmä tullaan tekemään sähköiseksi, eli web-pohjaiseksi, mutta tämä suoritustapa tulee olemaan hyvin joustava, eli siis tilanteessa tämän pystyy suorittamaan joko siis siellä verkossa, joko lomakkeella, paperilomakkeella, sen voi suorittaa haastatellen, tai sitten mahdollisesti myös niin, että jos yksilö ei itse pysty siihen kyselyyn vastaamaan, niin voi, sen voi myös tehdä niin kuin ulkopuolinen henkilö hänen puolestaan, avustaja tai muu. Tämän toimintaperiaate on semmoinen, että siinä on semmoinen peruskysely, joka peruskysymyksiä, jotka kohdentuu kaikille, mutta sitten näiden peruskysymysten vastausten perusteella tämä järjestelmä ohjaa tällaisiin tarkentaviin kysymyksiin, mikäli tarvetta on. Ja tämä menetelmä nyt tukee sitten tätä omaa tilannetta arvioivan henkilön työ- ja toimintakykyä, mutta tämä avustaa myös sitä hanketoimia seuraamaan, että mikä tämän henkilön työ- ja toimintakyky tällä hetkellä on. Se antaa nyt tällä hetkellä, tämä osio nyt ei vielä päde, mutta tätähän nyt tässä sitten kehitetään seuraavan 3 vuoden aikana. Eli tämä järjestelmä jatkossa antaa tällaista henkilökohtaista palautetta tälle yksilölle ja ehdottaa jatkotoimia, että miten tulisi jatkossa toimia. Eli nyt ei vaan niin kuin mitata mittaamisen vuoksi, vaan siitä seuraa jotain, siitä saa palautteen, siitä saa ratkaisuvaihtoehtoja, miten voisi toimia. Ja sitten tämä ohjaa myös arvioijaa tai tätä hanketoimijaa tuen antamisessa ja tavoitteiden asettamisessa. Eilen tuli esille ainakin tuolla meidän työryhmässä juuri tämä, että ei oikein osata niitä tavoitteita asettaa ja muuta, että siihen tarvittaisiin niin kuin kättä pidempään. Ja tämä nyt kyllä pistettiin korvan taakse kyllä ehdottomasti tämä asia. Tässä näkyy ihan yksinkertaisesti nämä kykyviisarin kehittämisen vaiheet. Me aloitettiin tuossa 2014 vuoden loppupuolella, eli tässä on tapahtunut hyvin paljon sitten joulukuun. Eli tällä hetkellä tämä taustatyö tämän kykyviisarin kehittämisen osalta on tehty. Meillä on nyt protoversio valmis. Ja se on nyt sitten tämän tilaisuuden tai tämän meidän puheen jälkeen nähtävillä tuolla meidän standilla. Mä menen sinne ja voitte tulla sitä sinne tarkastelemaan ja myös jättämään toiveita. Meillä on semmoinen iso skriini siellä, että voitte kirjoitella siihen postitlapulle tai muuten niin toiveita siihen, että mihin tämän kykyviisarin teidän mielestä tulisi vastata. Ja nyt sitten tässä jatkossa, mitä tapahtuu, eli nyt me tarvitaan nimenomaan nyt näitä hankkeita, hanketoimijoita mukaan kehittämään meidän kanssa tätä kykyviisaria niin, että me saadaan se oikeasti toimimaan siellä kentällä teidän tarpeiden mukaisesti, että kaikki, kun puhuttiin eilen siitä sosiaalisesta etäisyydestä, niin yritetään nyt mahdollisimman paljon niin kuin kaventaa sitä, että me pystyttäisiin jalkautumaan myös tämän mittarin kanssa oikein keinoin sinne tämän, näiden meidän kohderyhmän ihmisten luokse, ettei se jää sellaiseksi akateemiseksi sananhelinäksi, mistä eilen juuri oli puhetta. Eli me mennään tämän kykyviisarin kanssa hankkeiden luokse ja tarjotaan tämä mittari heille käyttöön, koulutetaan sen käyttöön ja kehitetään sen sisältöä hanketoimijoiden kanssa. Tässä on monta erilaista mahdollisuutta. Sen mittarin voi ottaa pelkästään käyttöön ja antaa siitä palautetta. Tai sitten voi tulla tiiviimpään yhteistyöhön ja alkaa oikein niin kuin kunnolla sitten työstämään sitä mittaria meidän kanssa. Ja todellakin
saatte sen mittarin käytön opetuksen ja kaiken tuen siihen, että sen kanssa ei tarvitse todellakaan olla yksin, eikä tämän mittarin käyttäjän tarvitse olla mikään terveysalan ammattilainen, vaan ihan tavallinen ihminen voi oppia sen käytön, että ei tarvitse sillä tavalla siihen varautua. Ja sitten tavoitteena on se, että joulukuun lopussa viimeistään vuonna 2017 niin tämä kehittämistyö hankkeiden kanssa on tehty ja meillä on kykyviisari valmis ihan niin kuin sähköisenä ja palautteineen päivineen. Eli mitä kykyviisari on tällä hetkellä? Siinä on tämä protoversio valmis. Teemme siitä tällaisen webpropol-version, jota voi siellä hankkeissa käyttää tai sitten ihan paperilomakkeella. Se arvioi kaikkia näitä toimintakyvyn osa-alueista ja tätä sosiaalista pääomaa ja osallisuutta. Nämä kaikki mittarit, mitkä siinä nyt on käytössä, niin ne on tieteellisesti tutkittuja ja että ne on oikeasti luotettavia, toistettavia ja muutosherkkiä. Ja näihin on saatavissa väestötason tiedot. Näistä on saatavissa väestötason tietoja näihin palautteisiin. Ei vielä sisällä siis minkäännäköisiä sanallisia palauteosioita, että niitä tässä nyt sitten seuraavan 3 vuoden aikana kehitetään. Ja sitten vuoden 2017 lopussa niin tämä lopullinen versio on valmis. Se toimii verkossa. Se sisältää kaikki nämä palauteosiot sekä yksilöille että näille toimijoille tai nyt hanketoimijoille tai sitten muille toimijoille, ketä tätä mittaria käyttää. Mittarin sisältö ja sanallinen palaute on kehitetty yhdessä nyt hanketoimijoiden käyttäjien kanssa. Ja sitten mittarin toimivuus on arvioitu käyttäjien ja tutkijoiden toimesta, että me oikeasti meillä on jotain niin kuin backupia sille, että tämä on toimiva menetelmä ja että se on käytössä valtakunnallisesti. Täällä oli Twitterin kautta tullut kysymys, osaanko mä tätä käyttää, kun mä en ole vielä käynyt tätä kurssiakaan. Niin Eikö sinulla ole vielä tiimarilaseja? Ei muuten ole, pitäisi vissiin olla vähän näyttää sitä. Mikä? Eli kykyviisarin kehittäjille, että onko se tarkoitettu ainoastaan hanketoimijoille? No me ei nyt olla ihan vielä tätä linjavetoa tässä vedetty, että meidän on, me tietyllä tavalla toivotaan kuitenkin, että kun se on vielä keskeneräinen tämä menetelmä, ettei se nyt niin kuin ihan hirveästi vielä olisi niin kuin semmoisessa laajemmassa käytössä, mutta me voimme tästä asiasta vielä palata, koska me ei olla ihan vielä vedetty sellaista niin kuin selkeää linjaa siihen, että miten me nyt tämän asian kanssa toimitaan. Mitä sanoo projektipäällikkö? Mä sen verran, että meillähän oli ajatuksena, että tämä kykyviisari tulisi myös meidän verkkoon semmoiseksi täytettäväksi, että jokainen pystyisi periaatteessa sen itsekin täyttämään, mutta tästä aikataulusta ei ole vielä tarkemmin tehty selvitystä. Idea on, että se on yksi mahdollisuus myös sitä kehittämistä tehdä, mutta meillä ei ole sitten resursseja ohjata näitä, ketkä käyttäisi sitä muuten. Meillä on nämä resurssit suunnattu näihin toimintalinja vitoshankkeille nyt. Katsotaan, ei ole tosissaan päätetty vielä, että milloin se sinne verkkoon tulee. Totta kai mahdollisimman nopeasti, että se leviisi myös sitä kautta, mutta ei ole, en suoraan sano, että se olisi ensi viikolla verkossa. Mutta pääasiassa nyt ensin hanketoimijoille. Joo. Ja täällä oli tullut kysymys nyt paperisena, että mitä tasa... Joo, ja tämä on isolla kirjoitettu, että minäkin näen. Okei. Mitä tasa-arvoisuus tarkoittaa kykyviisarissa? No, tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että me ollaan tehty se niin kuin mahdollisimman neutraaliksi sen puoleen, että siinä niin kuin katsotaan ihmistä ihmisenä, eikä niinkään painoteta niitä niin kuin tiettyjä taustoja, tai että siellä ei esimerkiksi päihdekäytöt, toki me kysytään sukupuolta, jotta me voidaan ne viitearvot antaa niin kuin sen sukupuolen mukaan, mutta se ei niin kuin muulla tavalla nouse mitenkään esille, että tässä ei niin kuin semmoisia
taustatekijöitä niin paljon korosteta, mutta toki siellä kysytään sit taustatietoissa tietynlaisia asioita sen hetkisestä, esimerkiksi mitä tekee ja miten aikaansa viettää ja muuta, mutta että se ei niin kuin sillä tavalla näy niissä analyyseissä tai muuta, että se on vaan enemmän niin kuin sellaiseksi tiedoksi, että tiedetään, että missä tilanteessa tämä henkilö nyt tällä hetkellä on. Onko jotain muuta semmoista sieltä tuolta, noin montakin kysymystä, että... Hei, Outi Virinen pienperheyhdistyksestä. Ja nyt kun on tutkittu palvelujärjestelmiä, niin ongelmana on, ettei ole tarjota asiakkaille asiakaslähtöisiä ja tarpeenmukaisia palveluja, mutta arviointityökaluja on paljon. Että miten varmistetaan, ettei tästä tule uutta syrjäyttämisen välinettä? No siis juuri sillä, että nyt me tulemme nyt sinne kentälle keskustelemaan tämän mittarin käyttäjien kanssa, että se palaute, mitä siitä järjestelmästä jatkossa tulee, niin se on sen mukainen, se niin kuin vastaa realistisesti sitä, että mitä siellä on niin kuin tarjolla. Että se ei anna mitään semmoista valmista ratkaisua, että nyt kaikki ratkeaa tällä, vaan se, että se antaa sellaista vähän kättä pidempää siihen, että mitä tämän yksilön kanssa nyt sitten, että mitä mahdollisuuksia tässä on. Että tämä yhteistyö on nyt tosi tärkeä, että sen takia niin kuin nimenomaan nyt ollaan tässä, että se ei jäisi sinne jonne näin, vaan nimenomaan nyt yhdessä se kehitetään oikeasti. Joo, Eila Lidfors, Turun yliopisto, opettajankoulutuslaitos. Onko tämä miten ikäsidonnainen vai pystytäänkö tätä käyttämään jo nuorilla ja oppivelvollisuus iän päättövaiheessa olevilla oppilailla? Ehdottomasti, joo, kyllä. Joo, Helena Ylisirniö Inkunnasta. Semmoista olisin kysynyt tuosta kykyviisarista, tuo on nimittäin aika mielenkiintoinen kuvio, tämä mittaaminen, laadun mittaaminen varsinkin. Että oletteko ajatelleet tai miten te olette varautunut esimerkiksi tämmöisen, että hyödyntää näitä eurooppalaisia kokemuksia ja tutkimuksia, koska ainakin itsellä on taustalla, kun mä oon ollut siellä elyssä siinä eli-ikäisen ohjauksen politiikassa, niin siinä oli tehty eurooppalaisia hankkeita ja myöskin mittaristoa, millä tavalla tämä ohjauksen laatua, vaikuttavuutta voitaisiin mitata ja sitten siten myöskin sitten seurata, niin me kyllä hyödynnettiin aika paljon näitä eurooppalaisia tutkimuksia. Ne piti vaan niin kuin ikään kuin Suomen lainsäädäntöön ja Suomen käytäntöihin sitten tuunata. Mm. Eli sieltä oli saatavissa kyllä aika paljon apua siitä eurooppalaisesta konseptista. Ja siinä elikäisessä oppimisessa on ihan tämmöiset eurooppalaisen tason yhteisötkin, mikä sitä tutkimusta tuottaa. Että onko vastaavista apua ehkä tässä teidän osiossa? Siellä on nimittäin todennäköisesti Euroopassa on tehty paljon näitä, kun tämä on aika tärkeä teema niin kuin kaikissa EU-maissa. Joo, erittäin hyvä pointti, että tällä hetkellä me ei olla vielä, me olemme siis näiden mittareiden osalta, niin toki olemme siis kartoittaneet tätä kansainvälistä kenttää niin kuin hyvin laajasti, että ne on niin kuin myös hyödynnetty tässä nyt tämänhetkisessä versiossa. Mutta tämä on nyt sitten tämän seuraavan kolmen vuoden yksi tehtävä myös niin kuin näistä asioista ottaa selvää ja että erittäin relevantti asia. Mia, tuolla oli kysymys. Joo. Saila Hohtari ja Rauman kaupunki ja oikeastaan meillä on tosiaan vasta tekeillä hankeaiheutta ja hanketoiminta ollaan näillä näkymin lähtemässä, mutta mietin sitä, että STM etenkin oli nyt toimintalinja näkökulmassa se monialaisen yhteispalvelun jatkokehittäminen ja keihän kärkenä ne ajatukset. Ja itse olen ollut 13 vuotta nyt työvoiman palvelukeskuksen
vetovastuussa ja Raumaseudulla ja sitä kautta valtakunnallista yhteistyötä tehnyt aika paljon. Ja mä tiedän, että tämä niin kuin työ- ja toimintakyvyn arviointimallit on kaikki nämä vuodet ollut koko ajan tapetilla. Ja tiedän, että on vaikka ja minkälaisia malleja otettu ja kehitetty myös itse. Ja siinä suhteessa äsken puhuttiin valtakunnallisista malleista, niin on tosiaan tärkeää, että nyt tulee niin kuin sellainen jotenkin samankaltainen tahtotila Suomeen niin kuin kehittää niin kuin yhtä toimintamallia. Että ei ole yhtään viikkoa itselläkään ollut, että en olisi meidän kuntoutuksesta vastaava ylilääkärin kanssa puhunut siitä, että hän on meillä tosiaan luojan lykkyvien lääkäripaineissaan antaa päivän viikossa typpitoimintaa aikansa, ja hän painii sen kanssa, että miten loppuviimeksi arvioidaan työttömän työ- ja toimintakykyä suhteessa työelämään, ja minkälaisilla lääkärit puhuu käypähoitosuosituksista ja seemasta, ja hän penää sitä, että missä saila on ne käypähoitosuositukset ja seemat, millä he lääkärikunta katsoo, että tällä hetkellä kuitenkin, vaikka THLkin on pitkään kehittänyt työttömien terveydenhuolto, niin edelleen on tekemistä juuri tällä saralla, että ihan oikeasti lääkäreilläkään olisi niin kuin samankaltainen vuoropuhelu keskenään, saatikka sitten vuoropuhelisi periaatteessa niin kuin niihin eläkeratkaisuihin muihin, miss arvioidaan sitä, että kuuluuko ihmisen edellä on työttömän työhakijana vai onko se joku muu ratkaisu. Joo. Meillä oli eilen tästä puhetta meidän tässä työryhmässä hyvin paljon, että erittäin niin kuin tärkeä iso asia, että mutta nämä on just tällaisia esille nostettavia juttuja, mitkä meidän on niin kuin hirveän hyvä kuulla, että tällaistakin sitten tapahtuu. Että juuri tällaisia asioita meille pitäisi kantautua, että me tiedetään näitä erilaisia näkökulmia. Ja nyt tässä, niin kun me tulemme sitten sinne kentälle, niin nyt niin kuin näissä meidän kohtaamistilanteissa nyt niin kuin teidän kanssa, niin pitäisi päästä oikein niin kuin vuorovaikuttamaan ja vaihtamaan niitä ajatuksia, että näin. Täällä on vielä kysymys, ja sitten tässä oli myös. Tai mulla ei oikeastaan kysymys, vaan pieni yleisö, että haluan puuttua yhteen sanaan, että kun täällä sanottiin, että hankkeet voivat ottaa tämän käyttöön. Nythän on tällä kaudella semmoinen asia, että Brysselistä on lähdetty siitä, että näitä kaikkia toimenpiteitä pitää mitata. Ja tässä toimintalinjan vitosessa on se erityistavoite on työmarkkinoiden ulkopuolella olevien työ- ja toimintakyvyn kehittäminen. Ja siellä on nyt yksi mittari, ja se yksi mittari on se työkyvyn kehittyminen. Ja se jokaisessa hankkeessa se pitää täällä nyt Suomessa mitata se homma. Meidän pitää näyttää, että näillä hankkeilla on vaikutusta. Niin, vaan tämän täsmentääkseni, että tässä on nyt mittari, jota pitää nyt heti alkaa käyttämään, ja sitten katsotaan taas 3 vuoden päästä, että onko sillä ollut vaikutusta, onko näillä hankkeilla ollut mitään vaikutusta. Jos sieltä tulee negatiivinen tulos, niin silloin tämä toiminta varmaankin lopetetaan. Että me tässä kehitetään nyt mittaria siihen, että saataisiin tämä asia pysyvästi tehty yksi selkeä mittari, jota käytetään. Nyt pitää tehdä jollakin mittarilla, ja toivottavasti se toimii silleen, että saadaan tulokset. Tämä, mitä tässä nyt esitellään, niin toivottavasti merkitsee sitä, että kaikki tämä kehittäminen, mitä eri puolilla on tehty, niin saataisiin joskus nyt tehtyä yhteen ja saadaan sellainen mittari, josta kaikki ovat tyytyväisiä. Mutta ennen kaikkea hankkeille, että Brysselistä tulevan määräyksen mukaan työkyky vaikutuksia pitää mitata hankkeissa. Kiitos Lars tuesta. Tätä juuri toivomme. Joo. Otetaan vielä yksi puheenvuoro. Täällä on paljon puheenvuoroja, mutta toivon, että lounaan aikana ja sen sitten tuon Mikael Sallisen ja päätöspuheenvuoron jälkeen, että sitten on tilaisuus tulla puhumaan meidän kanssa tuonne käytävälle tai tuohon meidän infopisteen luo, niin, mutta esitä vaan puheenvuorossa. Joo, mulla on se viimeinen. Kiipulan ammattiopistosta Metsäsen Mikko. Olen ollut yrityselämän ja
osuuskunta-asioiden kanssa tekemisissä tässä viimeiset vuodet. Yksi kokemus, minkä heittäisin, on iloinen tietysti, että tämmöinen yhteinen sapluna tulee, mutta sitten havainto on myös se, että kun esimerkiksi työtön tai osatyökykyinen tekee sitä omaa arviota, niin hän arvioi itsensä työelämään niin kuin huomattavasti kykenevämmäksi kuin mitä esimerkiksi yrittäjät arvioivat. Et miten tätä tsekataan sitten tässä jutussa, jos hän itse tekee sen itsenäisesti? Joo, tämä on erittäin niin kuin hyvä näkökulma, että meidän pitää niin kuin selvittää tällaiset asiat. Tämä niin kuin nimenomaan nyt liittyy sitten tähän arviointipuoleenkin, että miten tämä mittari on toiminut ja miten se vastaa juuri, niin kuin, koska se on hyvin tiedossa, että sen takia me ollaan tehty tästä niin kuin aika lailla neutraali ja näihin ominaisuuksiin keskittyvä, koska että just kun tämä kenttä on niin heterogeeninen siellä, että nämä taustat on erilaisia, mutta siitä huolimatta, niin nämä tietyt ominaisuudet on ja pysyy, ja se työ on ja pysyy, mutta sitä työtä on hyvin erilaista, niin sitten olisi sillä tavalla hyvä niin kuin, keskittyä niin kuin nimenomaan niihin olennaisiin asioihin, mutta tämä näkökulma on kyllä todella tärkeä, että otetaan nyt tämä asia niin kuin korvan taakse. Kiitos. Joo, eli sitten päästän Merjan tähän jatkamaan juttua. Ole hyvä, Merja. Kiitos, Mia. Eli mä olen Merja Turpeinen, työskentelen Työterveyslaitoksella työkyvyn ja terveyden edistämisen tiimissä ja tässä Solmu-hankkeessa vastaan työ- ja toimintakyvyn muutoksen arvioinnista sitten siellä hanketasolla. Eli Solmu-hankkeen toisena perustehtävänä kykyviisarin kehittämisen lisäksi on tehdä hankearviointia ihan hanketasolla. Eli tämän toimintalinja 5 hankkeiden työelämän ulkopuolella olevien kohderyhmien osallisuudessa ja työ- ja toimintakyvyn kyvyssä tapahtuneita muutoksia. Niitä arvioimme ihan hanketasolla. Hankekauden lopussa kokoamme kaikki ne arviot yhteen, jotka on kykyviisarin avulla tuotettu. Ja sen lisäksi kaikista hankkeistahan saamme tämän juuri äsken mainitun koetun työkyvyn arviot, joita TEM koordinoi. Ja lisäksi koko tämän hankekauden ajan keräämme tietoa näistä toimintalinjan hankkeista ja hankeprosesseista, jotta pystymme sitten tässä hankekauden lopussa tehtävässä kokonaisarviossa ottamaan myös näihin muutoksiin, tavoiteltuun muutoksiin vaikuttaneita tekijöitä. Ja teemme paljon yhteistyötä Sokran arviointitutkijoiden kanssa, kuten jo aiemmin Raija mainitsi. Miksi sitten kannattaa käyttää juuri kykyviisaria? Vaikuttavuuden arviointihan on osa hyvää hanketyötä ja yksi jokaisen hankkeen toimenpiteistä. Ja hyvä osallisuuteen liittyvä hanke vaikuttaa ja sen lisäksi myös osoittaa, kuinka se on vaikuttanut sosiaalisen osallisuuden edistymiseen. Hanketoimijoina ja julkisten varojen käyttäjinä meillä on kaikilla myös vastuu osoittaa rahoittajalle ja yhteiskunnallisille toimijoille ja kansalaisille hankkeidemme hyöty. Ja kykyviisari auttaa tässä. Se on siis yksi mittari, jolla voi osoittaa hankkeen vaikutukset kohderyhmiin siltä osin, kun hanke on pyrkinyt vaikuttamaan kohderyhmiensä osallisuuden kokemuksiin ja työ- ja toimintakykyyn. Kykyviisarityö vaikuttavuuden arviointiin myös lisäarvoa, sillä se on menetelmä, jota kuten äsken kuulimme, kehitetään yhdessä hankkeiden kanssa yhteistyössä ja näin varmistetaan, että se soveltuu myös hanketyöhön ja ottaa huomioon erilaiset hankkeet ja
hankkeiden erilaiset kohderyhmät. Kykyviisarista on iloa myös arvioijille itselleen. Se osallistaa ja aktivoi hankkeen kohderyhmää arvioimaan omaa tilannettaan ja antaa välittömän palautteen osallistumisesta. Ja tulevaisuudessa myös tällaisen ohjaavan palautteen, miten ylläpitää hyviä asioita ja työ- ja toimintakyvyn voimavaroja ja toisaalta kehittää mahdollisesti heikompia osa-alueita. Ja kykyviisarista on iloa myös laajemminkin, sillä kun sen käyttö leviää, se mahdollistaa myös laajapohjaista yhteistyötä eri toimijatahojen ja myös viranomaisten välillä ja tekee hankkeiden tuloksista paremmin vertailukelpoisia keskenään. Ja mitä kykyviisarin käyttö sitten edellyttää? Se on siis tarkoitettu ja soveltuu hankkeille, joiden toimenpiteet tai kehittämisinterventiot kohdistuvat suoraan työelämän ulkopuolella oleviin tai vaikeasti työllistyviin ryhmiin. Käyttö on helppoa ja, kuten äsken jo Mia totesi, opastamme ja koulutamme hanketoimijat sen käyttöön. Laadimme myös opetusmateriaalia mittarin eri aihealueista. Eli kun hanke ottaa käyttöönsä kykyviisarin, se saa tulokset hankkeisiin osallistuneiden osallisuuden sekä työ- ja toimintakyvyn muutoksesta, eli tämän tiedon lähtö- ja lopputilanteen välisestä muutoksesta. Ja nämä hankkeen tulokset tulevat osaksi tätä toimintalinja 5-hankkeiden kokonaisarviointia, jossa tarkastellaan hankkeiden vaikutuksia kohderyhmiensä sosiaalisuuden osallisuuden sekä työ- ja toimintakykyyn. Kykyviisaria voi hyödyntää myös hankkeen ohjauksessa sen eri vaiheissa. Hankkeen suunnitteluvaiheessa kykyviisari auttaa miettimään hankkeen tavoitteita ja toimenpiteitä sosiaalisen osallisuuden ja työ- ja toimintakyvyn edistämisen näkökulmasta ja sen eri ulottuvuuksien kannalta. Hankkeen toteutusvaiheessa kykyviisarin lähtökohtamittausten tulokset auttavat ohjaamaan hanketta ja suuntaamaan hanketoimenpiteitä kohderyhmien tulosten mukaan. Ja hankkeen ja kehittämistoimenpiteiden lopuksi kykyviisari antaa tietoa hankkeen vaikutuksista kohderyhmiin ja erottelee myös sitä, mitkä tekijät tai ulottuvuudet ovat kehittyneet ja auttaa näin suuntaamaan tulevaa kehittämistä ja toimintaa. Kykyviisari auttaa hanketta myös osallistamaan ja aktivoimaan hankkeen kohderyhmiä oman tilanteensa arviointiin. Käyttäjät oppivat lisää sosiaalisen osallisuuden ja työ- ja toimintakyvyn ulottuvuuksista ja edistämisestä. Ja kykyviisarin tuloksia voidaan hyödyntää myös hankeviestinnässä ja hanketuotosten levittämisessä ja juurruttamisessa, koska ne kertovat hankkeen onnistuneisuudesta ja vaikutuksista kohderyhmiin. Hanke saa myös lisäarvoa kykyviisarin aktiivisesta markkinoinnista. Ja hanketoimijat voivat osoittaa toimivansa vastuullisesti myös arviointitoimenpiteiden osalta, muun muassa pyrkimällä käyttämään mahdollisimman luotettavia ja kohderyhmät huomioon ottavia mittareita hankkeensa vaikutuksia arvioidessaan. Ja nyt siis kaikilla hankkeilla on mahdollisuus tulla mukaan kehittämään kykyviisaria. Osallistumalla oppii lisää hankkeiden vaikutusten arvioinnista, osallisuudesta sekä työ- ja toimintakykyyn liittyvistä kysymyksistä. Ja kun hanketoimijana osallistut kehittämiseen, voit lisäksi vaikuttaa ja varmistua siitä, että kykyviisari palvelee aidosti hankkeesi omia kohderyhmiä ja tarjoat myös hankkeesi kohderyhmille mahdollisuuden itse osallistua ja vaikuttaa heihin kohdistuvan arviointimenetelmän kehittämiseen. Hyvä. Eli kiitos Merjalle. Kaikilla varmaan heräsi kysymys, että no miten tähän hankkeeseen pääsee sitten mukaan. Eli tuossa on vastaus. Raija mainitsi aikaisemmin, että kaikille hankkeille tulee tämä alkukysely.
Eli siellä on kysymyksiä liittyen myös tähän kykyviisarin käyttöön, eli siihen tarpeeseen ja sitten siihen, että haluuko osallistua mukaan. Ja tämä sama kysymys tulee varmaan tuohon meidän palautekyselyynkin. Tai sitten, jos ette jostain syystä pääse vielä vastaamaan tuohon alkukyselyyn, niin sitten yhteyttä Mia Wikströmiin, joka äsken esitteli. Ja siksipä kutsunkin meidän paikalliset henkilöt, ketkä täällä on paikalla. Meitä ei valitettavasti kaikki ole paikalla, niin voitte tulla tuohon estraadille siinä asennossa, missä haluatte itsenne esittää. Eli saanko mikin vielä? Eli nyt saa käyttää luovuutta, niin kuin eilen Stella Polaris sanoi, että ottaa minkä asenteen nyt haluaa. Eli mä esittelen ensin, ketä ei ole paikalla. Eli Juvosen postin Pirjo, nouskaa vaan siihen, on meidän vanhempi asiantuntija. Oli kyllä eilen täällä paikalla, mutta joutui tänään kouluttamaan. Tämä oli kyllä tiedossa tämä meidän seminaari, mutta tämä oli tämmöinen tilauskoulutus, niin joutui lähtemään sinne. Sitten Konttisen Jussi oli kanssa eilen paikalla, ollut mukana kanssa tässä kykyviisarin kehittämisessä. Mäkipään Mikko on sähköisen alustan kehittäjä, eli ei, sen takia ei tänään ollut täällä. Että on vastaa Työterveyslaitoksen sähköistä asioista ja tarjouksista ja muista tämmöisistä. Miirasen Kirsi on Kuopiosta, on koulutussuunnittelija, on mukana tässä opetusmateriaalin tekemisessä ja sen tuottamisessa sinne verkkoon. Kauston Johanna on erikoistutkijana täällä Helsingin päässä, on näitä viitearvoja ja näitä väestötason tietoja sitten keräämässä. Viluksella Maria oli kans eilen paikalla, on ton Helsingin yksikön Arinatien alue vastaavana, niin silleen on vähän muissakin tehtävissä tässä tämän hankkeen ohella. Mutta ne, ketkä ei vielä ole päässeet ääneen, niin teillä on muutama minuutti, oikeasti siis minuutti aikaa, että päästään sitten Eila kanssa estraadille ja 7 jatkosta. Mutta Jorma voi ensin aloittaa, että mitä tekee hankkeessa ja mistä päin on tulossa. Joo, onko tämä päällä vai ei? Selvä. Ei kuulu tähän. Eli mä oon tosiaan Jorma Seitsemo, oon erikoistutkijana tuolla Työterveyslaitoksessa ja itse asiassa mä oon hyvin paljon ollut mukana tuommoisen työkyvyn tutkimisessa ja TTL:ssä kehitettyä työkykyindeksiä olen ollut suunnittelemassa ja niinpä mä tässä hankkeessa nyt olen tämän työkyvyn mittaamisen tiimoilta mukana. Alun perinhän se työkykyindeksi on kehitetty nimenomaan työssä olijoille, mutta tässä juuri tehdään sitten sellaista muutosta, että työkyvyn mittausta voidaan käyttää myös sellaisille henkilöille, jotka ei ole työelämässä. Hei vaan kaikille, munkin puolesta mä oon Auli Airila, tutkijana Työterveyslaitoksella ja noin reilu 10 vuotta on tutkinut erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat työntekijöiden, nimenomaan työntekijöiden hyvinvointiin ja terveyteen. Ja tässä Solmu-hankkeessa mun tehtävänä on nimenomaan tämän kykyviisarin osalta tarkastella niitä psyykkiseen ja osin myös sosiaaliseen hyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä ja niitä mittareita, mitkä siihen osa-alueeseen liittyy. Joo, minä tyylirikko mustassa paidassa tuossa keskellä. Mä olen Anne Saalin, nuori. Erilainen nuori, joka on hikoillut eilen sen ainoan paikansa. Rikki, älkää kertoko kellekään. Olen työkyvyn ja terveyden edistämisen erityisasiantuntija Työterveyslaitokselta. Ja mun roolini tässä projektissa on käyttää viestintää muutoksen tekemisen airueen. Eli niin kuin terveyden edistämisen viitekehyksestä tiedetään, heikommassa asemassa olevien puolesta puhuminen on erittäin tärkeä osa työ- ja toimintakyvyn ja terveyden edistämistä. Ja silloin se tarkoittaa jotain aivan erityistä viestinnältä, ei ongelmien korostamista, vaan ratkaisukeskeisyyttä, voimavarojen lisäämistä. Ja miten se temppu tehdään, niin me tehdään se yhdessä tässä seuraavien vuosien aikana. Eilen me ollaan sitä jo aloitettu, nimittäin meidän puolesta puhujanamme toimi myös mediassa Maarit Tastula ja julkisuuden henkilöiden käyttäminen tärkeän asian esiin nostamisessa on yksi työkalu meidän tavarapakissamme. Mutta me palaamme siis asiaan, niin minun saa aina ja milloin vaan olla yhteyksissä. Älkää nyt virkaa ja ulkopuolella niin kauheasti olkoon. Ihan työhyvinvoinnin kannalta.
Joo, hei kaikille. Minä olen Laura Hakumäki ja olen tässä hankkeessa projektikoordinaattorina tai verkostokoordinaattorina, millä nimellä nyt halutaankin kutsua. Minun toimipiste on Kuopiossa, mutta toisin kuin THL:llä, niin minulla on toimialueena sitten koko maa, eli toimin kyllä ihan koko valtakunnan alueella tiiviissä yhteistyössä näiden Sokran ja THL:n aluekoordinaattoreiden kanssa. Eli muun muassa näitä aluetilaisuuksia on sitten järjestämässä heidän kanssaan. Ja myöskin vähän tämmöisenä niin kuin yleisnaisena tässä, eli jos teille tulee mitään hyvänsä kysyttävää, ette oikein tiedä, että kehenkä solmuhankkeessa ottaa yhteyttä, niin voitte kysyä minulta ja välitän sitten tietoa eteenpäin. Ja olla just nimenomaan hankkeisiin päin yhteydessä ja myöskin rahoittajiin ja muihin sidosryhmiin. Että teen vähän kaikkea, mitä milloinkin eteen tulee, mutta just semmoisena yleisnaisena tässä, että ottakaa yhteyttä missä hyvänsä asiassa, niin välitän tietoa eteenpäin. Että tässä on meilläkin paljon osa-aikaisia ihmisiä, joita ei välttämättä sitten aina esimerkiksi tavoita tai eivät ehdi vastaamaan puhelimeen tai sähköpostiin, niin pyrin sitten ainakin kokoamaan niitä kysymyksiä yhteen ja viemään eteenpäin ja välittämään tietoa molempiin suuntiin. Olen Leni Soikkonen, projektiassistenttina Solmu-hankkeessa ja päävastuualueena on talousasiat. Eli meidän kukkaro. Me käydään sitten aina Lenin kukkarolla. Mutta tässä on vielä Solmu-yhteyshenkilöt, että siinä on tosissaan Laura ensimmäisenä, koska Laura tietää kaikesta kaikkeen, että ohjaa ainakin oikealle ihmiselle. Sitten Miian osalta, kykyviisarin osalta, saa Miiaan olla yhteydessä ja viestintäasioissa sitten Anneen. Ja mä oon sitten semmoinen kans joka paikka höylä, että mä paikkailen sitten tarpeen mukaan meikäläisiä. Mutta nyt mä päästän Eilan vauhtiin, että pysyttiin aikataulussa, että se oli meillä tavoitteena. Kiitoksia teille kaikille. Palataan asiaan sen iltapäiväsession jälkeen, niin sitten voidaan keskustella maltillisemmin ilman aikatauluja. Kiitos. Joo, mä en aio kovin pitkään olla tässä vauhdissa, vaan varmaan kaikilla on jo yksi tällainen hyvin sosiaalinen osallistumistilaisuus edessä, eli lounas. Ja tuosta vaan arvioinnista sen verran haluaisin vielä todeta, että ei se ole vain se Bryssel ja rahoittajat ja kaikki tämä joukko, jota varten tätä arviointia tehdään, vaan että meidän pitää myös vakuuttaa niin siellä kunnissa päättäjät siitä, että hankkeissa saadaan hyviä tuloksia, ihmisten elämässä todellisia vaikutuksia ja näin edelleen, jotta me saataisiin näitä pysyviä toimintamalleja sitten sinne palvelujärjestelmään jotakin aitoa muutosta aikaiseksi. Mutta tosiaan lounas tässä varmaan on kaikilla jo mielessä, ja lounaan jälkeen mä todella nyt pyydän teitä sitten tulemaan tänne paikalle takaisin heti siinä kello 12, jotta meillä ei mene sitten liikaa aikaa siirtyä niihin työpajoihin, koska se on nyt sitten se teidän varsinainen mahdollisuutenne osallistua keskusteluun. Tämä aamupäivä meni tässä vauhdilla, ja varmaan kaikki eivät vielä ehtineet sanoa kaikkia, mitä oli mielessä, joten siihen on sitten iltapäivällä mahdollisuus. Ja silloin meillä sitten Minna Kukkonen antaa ihan lyhyen koosteen tässä kaikille yhteisesti. Ensin eilisestä päivästä vähän viritellään ajatuksia, että mitä siellä eilen jo puhuttiin ja keskusteltiin työpajoissa. Ja sitten Mia Wikström ja Tanja Hirsovits-Kerts antaa sitten lyhyen osviitan siitä, että miten ryhmittäydytään näihin työpajoihin. Mutta tämä sitten tosiaan lounaan jälkeen kello 12. Ja vielä mun mielestäni voidaan antaa tästä aamupäivästä kaikille hanketoimijoille, jotka tässä oli äänessä, niin hyvät uploadit, ja toivottavasti varmaan teille kaikille on nyt välittynyt se aito halu ja tahto auttaa teitä kaikin mahdollisin keinoin tulevien vuosien aikana, jotta saadaan nämä tavoitteet kasaan. Joo, kiitoksia.